Mutta hei vielä kertaalleen, lämpimästi tervetuloa Nukkuuko jo, taasko sä valvot lapset ja nuoret univebinaariin. Meillä on tänään todella mielenkiintoinen ohjelma ja ainakin itse innolla juontajana tässä odotan jo mitä tässä meillä on luvassa. Mä oon tosiaan Holmin Markku, kansallisen aivoterveysohjelman ohjelmapäällikkö. Mulla on itselläkin pienet lapset ja mulla oli hienoja hetkiä siinä vaiheessa, kun molemmat lapset on sinne melkein 4 vuoteen asti vähän ainakin kerran yössä heräillyt ja nyt kun molemmat lapset on päässyt sen yli, niin nyt on jo itselläkin paremmat unet. Mutta ennen kaikkea me tänään kuullaan lasten ja nuorten unesta, saadaan hyviä vinkkejä myös unen rakentamiseen. Kuten sanoin, meillä on ohjelma tällainen, eli alle kouluikäisen unesta puhuu Julia Paavonen, nuoren unesta Silja Kosola, ja sitten meillä on myös tuolla myöhemmin niin pienen aivotauon jälkeen, niin saadaan tosi hienoja vinkkejä ja apua lapsen parempaan uneen Sydänliitosta Taine ja Anne Kuusisto. Esittelen heidät vähän myöhemmin sitten tarkemmin. Ja yleisen kommentteja ja kysymyksiä totta kai voi laittaa tuonne chattikenttään nyt jo tilaisuuden aikaa ja puheenvuorojen aikana. Me seurataan niitä ja viimeistään lopussa sitten päästään pureutumaan niihin enemmän. Ja kello 13 lopetetaan, mutta tärkeä ehkä semmoinen kohta tuossa noin puolessa välissä vähän yleensä. Pieni aivotauko pidetään siinä. Me ollaan aivoterveysohjelma, niin on hyvä välillä vaikka käydä siellä yläkerrassa tai ottamassa vähän happea. Pidemmittä puheitta haluaisin toivottaa seuraavaksi tervetulleeksi Julia Paavosen, lastenpsykiatrin dosentin unitutkijan HUSista THL:stä. Ole hyvä, Julia. Nyt on sun lava. Ole hyvä. Kiitos paljon, Markku. Puhun tässä esityksessä tosiaan alle kouluikäisten lasten nukkumisesta, eli aika pienten lasten nukkumisesta ja erityisesti siitä, miten lapsen uni iän myötä muuttuu ja kehittyy. Pienen lapsen unihan on hyvin erilaista kuin isomman lapsen uni tai aikuisen uni, mutta sitäkin tärkeämpää se on erityisesti pienille lapsille. Ja tämä liittyy siihen, että oppiminen ja pysyvien muistijälkien muodostuminen tapahtuu keskushermostossa nimenomaan unen aikana. Mutta koska pienen lapsen uni on niin erilaista kuin isomman lapsen uni, niin sen takia eri-ikäiset lapset tarvitsevat erilaista tukea ja ohjausta nukkumisensa. Iän myötä uni kuitenkin muuttuu pienilläkin lapsilla asteittain kohti samanlaista kuin mitä se on aikuisilla, mutta se kehitys tapahtuu niin kuin portaittain sillä tavalla hierarkisesti, että eri ikäryhmissä ikään kuin kehitystavoitteet on erilaisia. Unirytmin kehitys oikeastaan alkaa jo ihan siellä sikiökaudella. Suunnilleen puolivälistä raskautta voidaan jo ensimmäisen kerran todeta semmoisia levon ja aktiivisuuden vaihteluita. Mutta vastasyntyneen lapsen uni on vielä ihan täysin epäkypsää. Ensimmäisenä sitten alkaa syntymän jälkeen rakentua säännöllinen vuorokausirytmi, jonka myötä sitten erityisesti lapsen yöuni alkaa hiljalleen pidentyä ja yhtenäistyä. Ja semmoiset toistuvat yöheräämiset, joita pienellä vauvalla on, niin alkaa lähentyä. Puolen vuoden ikään mennessä aivojen sähköinen toiminta unen aikana, joka on siis hyvin, hyvin aktiivista sekä lapsilla että aikuisilla, niin se alkaa kypsyä niin, että erilaiset unen vaiheet on todettavissa lapsella jo puolen vuoden iästä alkaen samalla tavalla, miten ne näyttäytyy sitten isommalla lapsella tai aikuisella. No sen jälkeen tulee valmiuksia nukkua jo aika hyvin läpi yön
noin puolen vuoden iän jälkeen lapsi alkaa harjoitella vireystilan säätelyn taitoja yhdessä vanhemman kanssa ja sitä kautta kehittyy kyky nukahtaa itse. Unen tarve on pienillä lapsilla hyvin suurta. Se vähenee asteittain koko lapsuusiän ajan kohti sitä nuoruusikää. Kuitenkin vasta sitten varhaisessa aikuisuudessa mennään niihin samoihin määriin, mitkä on aikuisille tyypillisiä. Käydään seuraavaksi läpi sitten vähän tarkemmin vielä näitä eri osa-alueita, millä unen kehitystä tapahtuu. Tässä kuvassa esitetään lapsen vuorokausirytmiä varhaislapsuudesta, eli ihan tuolta 1 viikon iästä lähtien aina tuonne 18 vuoden ikään saakka. Ja tumman sinisellä tässä kuvassa näissä pylväissä esitetään päiväunen määrä ja vastaavasti vaalean sinisellä tuo yöunen määrä. Ja tässä kaaviossa aika selkeästi on nähtävissä tuo ilmiö, mihin äsken viittasin, eli se, että vastasyntyneellä ei vielä ole minkäänlaista vuorokausirytmiä, vaan uni jakautuu tasan yön ja päivän välille ja vauva nukkuu ikään kuin omassa tahdissaan. Unijaksot on myös aika lyhyitä, ne on yleensä 2-4 tunnin mittaisia, jonka jälkeen sitten vauva herää syömään. Ja tästä sitten seuraa se, että nämä yöheräilyt on vielä täällä varhaisvaiheessa hyvinkin yleisiä. No sitten suunnilleen tässä 2 kuukauden paikkeilla lapsen melatoniinieritys lähtee käyntiin sillä tavalla, että sitä erittyy enemmän yöaikaan kuin päiväaikaan. Ja siitä seuraa sitten se, että tämä yöunen pituus alkaa lisääntyä tässä juurikin 3 kuukauden - 6 kuukauden välillä. Ja samanaikaisesti päiväaikainen uni selkeästi vähenee. Eli melatoniini ohjaa sitä yöunta niin kuin yhtenäistymään. Tätä myötä, kun se vuorokausirytmi vakiintuu, niin alkaa tulla mahdolliseksi se, että lapsi nukahtaa iltaisin aina samaan aikaan ja myöskin päiväunien ajankohdat alkaa selkiintyä. Päiväunien määrä vähenee lapsilla aika kovaa tahtia tässä ensimmäisen ikävuoden aikana, niin että 8 kuukauden iässä nukutaan jo selvästi vähemmän päivällä kuin yöaikaan. 2-3 päiväunet ovat tavallisia 8 kuukauden iässä. Vastaavasti sitten 2-vuotiaat lapset, joka on suunnilleen tässä kohtaa, nukkuu enää noin 1 päiväunet ja niiden keskimääräinen pituus on 1-2 tuntia. Se päiväunien tarve heijastelee vähän niin kuin sitä lapsen omaa unen tarvetta. Eli pitkäuniset lapset yleensä nukkuu myös päivällä enemmän kuin lyhytuniset lapset. No sitten päiväunet jäävät pois 3-5 vuoden välillä. Eli osa lapsista jättää päiväunet pois jo 3 vuoden kohdalla ja toiset nukkuu niitä vielä 4-5-vuotiaanakin, mutta sen jälkeen päiväunien tarve häviää. Se liittyy siihen lapsen lyhentyneeseen unen tarpeeseen. No sitten, miten se unirytmin kehitys käytännössä tapahtuu? Sitä säätelevät paljon ulkoiset tekijät, eli erityisesti tämä silmän kautta hypotalamukseen tuleva valo, joka vaikuttaa sitten käpylisäkkeen melatoniinin eritykseen, niin se on se kaikista keskeisin tekijä, mikä tukee jo ihan pienenkin lapsen nukkumista oikeassa tahdissa. Se tiedetään, että tämä lapsen neurologinen järjestelmä on herkkä ulkoisille valaistussignaaleille jo ihan varhaisvaiheesta lähtien. Sen takia on tärkeää, että päivisin tarjolla on riittävästi valoa ja sitten toisaalta yöaikaan olisi aika hämärää, koska se tukee sitä mahdollisimman hyvää melatoniinin eritystä.
No lisäksi vuorokausirytmiin vaikuttaa myös sosiaaliset vihjeet, eli semmoiset arkiset toiminnot ja arkiset vihjeet auttaa lasta hahmottamaan sitä, että milloin on tarkoitus levätä ja milloin ollaan jalkeilla ja tehdään kivoja juttuja. Eli on tärkeää, että aikuiset omalla toiminnallaan ohjaavat sitä seurustelua, ulkoilua, jutustelua, leikkimistä ja muuta vuorovaikutusta nimenomaan sinne päiväaikaan, kun taas sitten on tärkeää, että lepohetkinä eli päiväunien aikaan ja yöaikaan oltaisiin sitten aika rauhassa, olisi aika hiljasta, hämärää, levätään, ehkä pötkötellään. Tämmöiset kaikki asiat, jopa ihan se asento, missä ollaan, niin vaikuttaa siihen meidän vireystilan säännölliseen. Siitä on ihan tuoretta tutkimustietoa olemassa, että säännölliset iltatoimet, eli tämmöiset iltarutiinit ja muut semmoiset selkeät iltatottumukset, niin auttaa myös jo ihan pientä lasta löytämään sen oikean unirytmin. No mistä sitten tietää, että onko lapsen unirytmi kohdillaan? No kaikista tärkein kriteeri siinä on se säännöllisyys. Ja se säännöllisyys tulee mahdolliseksi viimeistään siinä puolen ikävuoden paikkeilla. Silloin kun unirytmi on säännöllinen, niin siitä seuraa se, että lapsi on virkeimmillään silloin, kun on näitä hereilläoloaikoja, ja sitten toisaalta häntä alkaa väsyttää, kun päiväuniaika tai yöuniaika lähestyy. No toisaalta vaikka liika päiväuni on haitallista unirytmin kannalta, niin on hyvä muistaa, että jos sitä päiväunta on ihan liian vähän tarjolla, niin voi syntyä univelkaa. Ja univelka taas aiheuttaa sitten lapsille erilaisia oireita, esimerkiksi ärtyneisyyttä ja levottomuutta, jotka osaltaan voivat vaikeuttaa sitten nukkumaan menoa iltaisin. Sen takia on tosi tärkeää, että pienetkin lapset saavat nukkua riittävästi päivisin. Ei liikaa, mutta ei myöskään liian vähän. No sitten toinen semmoinen keskeinen muuttuva ilmiö on tämä muuttuva unen tarve lapsilla. Siinä haasteena ehkä on se, että unen tarve on kaikilla ihmisillä vähän yksilöllinen. Vaikka me voidaan kuvata näitä keskimääräisiä unenpituuksia eri ikäisillä lapsilla, niin tästäkin kuvasta jo havaitaan, että yksilöiden väliset erot on erittäin suuria, varsinkin täällä ihan varhaislapsuudessa. Eli tässä kuvassa esitetään eri ikäisten lasten keskimääräistä unen tarvetta alkaen 1 kuukauden iästä aina tuonne 16 vuoden ikään saakka. Ja tämä keskimmäinen viiva, tämä tummansininen viiva tässä keskellä kuvaa sitä lasten keskimääräistä unenpituutta tuossa ikäryhmässä. Ja sitten vastaavasti nämä vaaleansiniset viivat kuvaa sitä hajontaa, mikä unen tarpeessa esiintyy, eli sitä vaihtelua. Ja näiden sinisten viivojen väliin mahtuu 75% lapsista, eli suurin osa nukkuu noin plus-miinus tunti tämän keskiarvon puitteissa. Sitten meillä on pieni joukko lapsia, jotka tarvitsevat selvästi enemmän unta kuin keskimääräiset lapset, ja sitten pieni joukko lapsia, jotka selviää vähän vähemmälläkin unimäärällä. Sen takia on vaikea esittää semmoista yhtä yksiselitteistä lukuarvoa, mikä olisi riittävä määrä unta kaikille lapsille. Sitä sopivaa unen tarvetta pitää aina peilata siihen päiväaikaiseen hyvinvointiin. Eli siihen, että miten päivisin lapsella sujuu. Itse asiassa riittävä unen saanti on määritelty sen päiväaikaisen hyvinvoinnin kautta niin, että me ajatellaan, että riittävä määrä unta tai unen tarve on se määrä unta, joka takaa parhaan mahdollisen voinnin päiväaikaan.
Eli silloin, kun lapsi on nukkunut riittävästi, niin hän on päivisin aika hyvävointinen ja hän jaksaa suoriutua esimerkiksi päiväkotipäivistä aika hyvin. Samalla lapsella ei ilmene sellaisia univajeeseen sopivia oireita, joita on esimerkiksi ärtyneisyys, itkuisuus ja levottomuus, erilainen rauhattomuus pienillä lapsilla on tyypillistä silloin, kun uni on jäänyt liian vähäiseksi. Koska nämä tämän tyyppiset oireet voi tietysti johtua niin kuin monestakin syystä, ei pelkästään unen puutteesta, vaan takana voi olla esimerkiksi erilaisia sairauksia tai kivun tuntemusta tai muita epämiellyttäviä tuntemuksia tai vaikkapa viluttamista tai muuta tyytymättömyyttä, niin sen takia ei aina ole ihan helppo tietää, onko tämmöiset päiväaikaiset oireet univajeesta johtuvia vai ei. Ja semmoinen hyvä nyrkkisääntö on, että silloin kun mahdollisesti takana on unen puutetta näiden oireiden taustalla, niin voi tehdä sellaisen kokeilun, että mitä tapahtuu, jos unen määrää hieman saisi lisättyä. Aika usein me pyritään lisäämään unta ensisijaisesti sinne yöuneen, mutta ihan pienten lasten kohdalla se voi olla vaikeaa ja silloin ihan päiväunien lisäämisestäkin voi olla merkittävä hyöty. Ja sitten kun unimäärä on onnistuttu lisäämään, niin sitten seurataan, miten lapsi voi. Unen puutteen korjaaminen usein johtaa aika nopeastikin hyvinvoinnin paranemiseen ja tällä tavalla me voidaan muodostaa niin kuin käsitys siitä, että mikä on sopiva määrä unta itse kenellekin. Riittävä uni takaa siis lapselle parhaan mahdollisen jaksamisen ja toimintakyvyn päivisin. Ihmiset on aika yksilöllisiä siinä, miten he reagoivat univajeelle. Ihan aikuisilla on tehty tutkimusta, jossa on huomattu tämä sama ilmiö. Ja noin niin kuin karkeasti ottaen voidaan ajatella, että ehkä semmoisia kaikista tyypillisimpiä univajeoireita on juuri tämmöiset niin sanotut ehkä siniset oireet, väsyneisyys, jaksamattomuus, vaikeus ryhtyä tekemään asioita, jonkinlainen alavireys, päiväunien nukkuminen. Nämä on tyypillisiä oireita isommilla lapsilla, mutta voi ilmetä myös pienillä lapsilla. Mutta sitten on tärkeää tietää, että univaje voi aiheuttaa varsinkin varhaislapsuudessa enemmän semmoisia ulospäin suuntautuneita oireita, ärtyneisyyttä, ärsykeherkkyyttä, tunnesäätelyn vaikeutta, erilaisia käyttäytymisen säätelyn vaikeuksia, esimerkiksi pettymyksen sietämisen vaikeutta tai vaikeutta selviytyä siirtymätilanteista, levottomuus, impulsiivisuus, keskittymisvaikeudet, ihan tämmöiset ADHD-tyyppisetkin oireet on vahvasti tutkimuksissa yhdistetty riittämättömään unensaantiin. Univajeen oireet kuitenkin aina korjaantuu sitten, kun sitä unen puutetta saadaan paikattua. No sitten vielä viimeisenä osa-alueena lapsen unen kehityksessä tapahtuu tämä vireystilan säätelykehitys, joka on oikeastaan osa semmoista laajempaa kokonaisuutta kuin lapsen itsesäätelyn kehitys. Pieni lapsihan tarvitsee, ihan semmoinen pieni vauva tarvitsee vanhemman apua vireystilan säätelemiseksi. Nukahtaminen ylipäänsä on sellainen ilmiö, jossa vireystilalla on keskeinen rooli. Se on tavallaan niin kuin automaattinen tapahtuma, joka onnistuu parhaiten silloin, kun tunnetila on niin kuin levollinen ja tyytyväinen, eikä ympäristössä ole sellaisia virikkeitä tai muita häiriötekijöitä, jotka sitten nostaisivat sitä vireystilaa. Sen takia nukahtamista helpottaa se, että nukkumaan menoon valmistaudutaan.
Ja vanhemman tehtävä on siinä tilanteessa luoda ikään kuin parhaat mahdolliset edellytykset sille nukahtamiselle. Unen kannalta tärkeitä on esimerkiksi juuri säännöllinen päivä- ja yöunirytmi ja sitten riittävä unen määrä päivisin, niin kuin edellä puhuttiin. Mutta sitten toisaalta on tärkeää, että päivisin on myös riittävästi erilaista aktiviteettia, leikkiä ja ulkoilua vaikkapa, koska meidän tarvitsee ikään kuin touhuta tarpeeksi päivisin, jotta se nukkuminen sitten illalla onnistuu parhaiten ja väsyneisyyttä kertyy. Nukkumaan menoa varten täytyy varata riittävästi kuitenkin aikaa, ja tässäkin suhteessa lapset on aika lailla yksilöllisiä. Eli toiset lapset rauhoittuu aika nopeastikin, ehkä itsestäänkin unille, sitten kun he on tarpeeksi väsyneitä, ja toiset tarvitsevat taas riittävästi aikaa, että se tunnetila laskee ja nukahtaminen tulee ennen pitkään mahdolliseksi. Iän myötä lapsi tarvitsee asteittain ehkä vähemmän ja vähemmän tukea vanhemmalta siinä nukkumaan menotilanteessa. Ja se on tietenkin tavoite kohti sitä kouluikää ja nuoruusikää, että lapsi itse tunnistaa väsymyksen merkit ja osaa ajoissa hakeutua nukkumaan ja pystyy ylläpitämään itsekin semmoista säännöllistä unirytmiä. Sitten kun pieni lapsi on oppinut nukahtamaan itse ilman vanhemman apua, niin siitä on se hyöty, että sen jälkeen yleensä taipumus yöheräämiseen vähenee ja lapsi alkaa nukkua yhtenäisiä yöunia tarkistamatta, että onko vanhemmat saatavilla vai ei. No miten se itsekseen nukahtamisen taito sitten kehittyy, niin se on usein vähän niin kuin tämmöinen asteittainen prosessi. Ihan pieni vauva mieluiten nukahtaa äidin syliin, usein ruokailuhetken päätteeksi, hyvin myös isän syliin. Sitten hiljalleen lapsi rauhoittuu syömisen jälkeen ja alkaa osoittaa väsymyksen merkkejä. Sen jälkeen ja ehkä pieni silittely tai taputtelu saattaa riittää, että hän malttaa asettua nukkumaan ja sitten hiljalleen lapselle esimerkiksi unilelu voi tulla tärkeäksi tai hän oppii muuten nukahtamaan iltatoimien jälkeen, kun on toivotettu hyvää yötä. No, tämä edellä esitetty oli ikään kuin sitä normaalia kehitystä, mitä tapahtuu ensimmäisten ikävuosien aikana, mutta sitten normaalikehityksessä ilmenee joskus ongelmia ja voi tulla esille erilaisia haasteita, joita sitten voidaan joutua yrittämään ratkoa ihan terveydenhuollonkin piirissä. Näitä univaikeuksia on lapsilla oikeastaan aika paljon, ainakin jos kysytään niin kuin vanhempien arviota. Tässä on kysytty vanhemmilta suomalaistutkimuksessa, onko lapsellasi mielestäsi univaikeuksia. Ja huomaatte, että tällaisia lieviä univaikeuksia raportoidaan aika paljon oikeastaan aina tuonne 5 vuoden ikään saakka. Esiintyminen on suurimmillaan tuossa vähän alle vuoden paikkeilla, 30% lieviä univaikeuksia ja noin 10% keskivaikeita tai vaikeita univaikeuksia. Ja sen jälkeen tilanne alkaa sitten rauhoittua. Se on oikeastaan ymmärrettävää, että tuo esiintyvyyshuippu on tuossa 8 kuukauden kohdalla, koska siellä voi osalla lapsista olla edelleen vähän haasteita sen unirytmin löytymisen kanssa. Ja sitten samanaikaisesti aletaan jo harjoitella sitä itsesäätelyä, vireystilan säätelyä ja itsekseen nukahtamisen taitoa. Lisäksi tässä iässä on näitä motorisia kehityshyppäyksiä, niin kuin pystyyn nouseminen tai ryömiminen tai konttaaminen, jotka kaikki voivat niin kuin tilapäisesti häiritä sitä nukkumista. No sitten mitä nämä univaikeudet on, mitä lapsilla voi esiintyä? Eli unessa voi olla niin kuin monenlaisia erilaisia haasteita tai pulmia. Nukahtamisvaikeus on aika yleinen ongelma. Silloin lapsi ei tahdo saada unen päästä kiinni, ainakaan silloin, kun
olisi se nukkumaanmenoaika. Ja se nukahtaminen sitten venyy tai joskus se tapahtuu jopa ihan liian myöhään. Yleisimmin vanhempia kuormittaa pienten lasten kohdalla yöheräily. Usein pieni vauva silloin herättää myös vanhemman, jonka yöuni samalla tulee katkonaiseksi. Silloin se uniongelma on usein koko perheen haaste. Useimmiten lapset nukahtaa aika nopeasti uudelleen sen jälkeen, kun on herännyt yöllä, varsinkin jos vanhempi lasta rauhoittelee, mutta toisinaan voi olla myös ihan valvomisjaksoja yöllä. Lapsen on todella hankala saada uudelleen unen päästä kiinni sen jälkeen, kun hän on herännyt yöllä. Tämän tyyppiset haasteet voisivat liittyä esimerkiksi vuorokausirytmin häiriöihin. Leikki-ikäisillä lapsilla voi ilmetä liian aikaista aamuheräämistä tai sitten painajaisunia tai muita parasomnioita. Ja ihan jokaisessa ikäryhmässä voi esiintyä näitä unenaikaisia hengityshäiriöitä, joihin joskus liittyy näitä univajeen oireita päivisin, päiväväsymystä tai ärtyneisyyttä. Ja sen takia on tärkeää huomata, jos lapsella on unen aikana sitten esimerkiksi kuorsausta tai hengitys muuten vaikuttaa työläältä tai tukkoselta. Näiden unioireiden takaa voi löytyä joskus ihan tämmöinen hoitoa vaativa unihäiriö, jossa sitten terveydenhuollon ammattilaisen apu voi olla tarpeen. Yleisin unihäiriö pienillä lapsilla, mutta myös isommilla lapsilla ja varmaan nuorillakin, ehkä Silja puhuu tästä myöhemmin lisää, on vuorokausirytmin häiriö. Ja se tarkoittaa sen sisäisen kellon toimintahäiriötä. Muistatte, että sisäisestä kellosta menee se valosignaali käpylisäkkeeseen, josta lähtee melatoniinin tuotanto käyntiin. Ja vuorokausirytmin häiriöissä on kysymys siitä, että se oma melatoniinin tuotanto ei ole synkronista meidän sosiaalisen kellon kanssa, eli silloin nukahtaminen ei onnistu riittävän aikaisin, tai joskus se tapahtuu niin aikaisin, että siitä seuraa sitten tätä liian aikaista aamuheräämistä. Myös epäsäännöllinen vuorokausirytmi 6 kuukauden iän jälkeen katsotaan vuorokausirytmin häiriöksi. Ja joskus sen oireena voi näillä pikkulapsilla esiintyä sitä, että he nukkuvat päivällä ikään kuin selvästi liikaa suhteessa siihen, mikä on tälle ikätasolle tyypillistä. No, uniassosiaatiohäiriö liittyy sitten tähän vireystilan säätelyn kehitykseen, eli miten lapsi on oppinut nukahtamaan itse iltaisin iltatoimien päätteeksi. Ja sitä aletaan harjoitella sitten 0,5 vuoden iän jälkeen, siinä on aika paljon yksilöllistä vaihtelua, miten nopeasti lapset sen oppivat, mutta useimmiten siinä toisen ikävuoden aikana tämä taito vakiintuu niin, että lapsi osaa nukahtaa iltarutiinin jälkeen itse, eikä sitten enää kovin usein yöllä herätä vanhempia ja tarvitse vanhemmalta apua nukahtaakseen uudelleen. Unettomuudella tarkoitetaan sitten vaikeuttaa saada unen päästä kiinni tai vaikeuttaa pysyä unessa. Ja pienen lapsen unettomuus liittyy usein tähän nukkumaan menemisen hankaluuksiin. Eli lapsi ei ikään kuin malta asettua ajoissa unille. Hän saattaa vastustella sitä nukkumaan menoa tai haluaa mieluummin leikkiä tai touhuta jotain muuta. Ja siitä sitten voi seurata nukahtamisen viivästyminen, joskus jopa ihan vuorokausirytmin häiriökin. No, unenaikaiset hengityshäiriöt on tärkeää muistaa ja tunnistaa. Silloin lastenlääkäriä aina tarvitaan, että hän arvioi, mistä se ongelma johtuu ja pitääkö asialle tehdä jotain. Unenaikaisiin hengityshäiriöihin kuuluu se äänekäs hengitys unen aikana tai vaikeutunut hengitys tai sitten kuorsaaminen, jos sitä ilmenee niin kuin säännöllisesti ja varsinkin jos ei se ole niin kuin asentoriippuvaista. Parasomnia tarkoittaa
unen aikaisia erityisilmiöitä, joita on olemassa hyvin monenlaisia erilaisia, on nukahtamistilanteeseen liittyviä säpsähtelyjä, mutta ehkä enemmän tunnettuja on vaikkapa unissa kävely ja unissa puhuminen. Yölliset kauhukohtaukset vanhempia monesti voi hämmentää. Silloin lapsi ikään kuin on itkuinen ja kauhuissaan yöllä, mutta kuitenkin hän nukkuu sillä tavalla, että hänen kanssa ei voi keskustella eikä neuvotella siinä tilanteessa. Parasomniat on vaarattomia ja osa normaalia kehitystäkin, mutta jos niitä ilmenee hyvin paljon, niin silloin usein takana on joku muu unihäiriö tai sitten univelkaa. Et sen takia niihin kannattaa kiinnittää huomiota ja sitten tavallaan pohtia, että mikä niitä aiheuttaa juuri tällä lapsella. No sitten vanhempien avuksi ja muiden ammattilaisten avuksi on olemassa tämmöisiä ohjeellisia taulukoita, jotka muistuttaa siitä, että milloin ainakin kannattaa siihen lapsen nukkumiseen kiinnittää huomiota. Eli kun siinä unen laadussa kuitenkin voi esiintyä vähän vaihtelua ja eri ikäiset lapset nukkuu vähän eri tavalla, niin tämän taulukon tarkoitus on tavallaan muistuttaa siitä, että jos nukahtaminen kestää selvästi yli puoli tuntia ihan pienenkin lapsen kohdalla, niin on hyvä yrittää löytää niitä unenhuollollisia keinoja, joista voisi olla apua, ja jos ei se sitten riitä eikä apua löydy, niin tarvittaessa kääntyä ammattilaisen puoleen. Yöheräilyt, jos niitä on yli 4 kertaa yössä tai 1,5 vuoden iän jälkeen yli 2 kertaa yössä, niin voivat myös viitata sitten erilaisiin uniongelmiin, joihin tarvitsisi löytää apukeinoja. Yövalvominen on lapsilla aika harvinaista, niin kuin oli puhetta, paitsi silloin alle 3 kuukauden iässä, jolloin uni oli vielä aika kypsymätöntä ja vuorokausirytmit ei ollut löytynyt. Suurin osa 1,5 vuoden iän jälkeen ei valvo kovinkaan paljon, puhutaan ihan 5-15 minuutista, mutta jos sitten on valvomista puoli tuntia tai yli, niin sitten jo kannattaa etsiä, mitä siellä on sen ongelman takana. Eri unihäiriöiden hoitoon on olemassa monenlaisia hoitokeinoja, joista on paljon tutkimusnäyttöäkin, että ne ovat todella hyödyllisiä ja auttavat lasta nukkumaan paremmin. Vuorokausirytmin häiriöitä korjataan rytmittämällä sitä lapsen nukkumista pienin askelin ja hyödyntämällä samalla valaistusolosuhteita, jotta se melatoniinin eritys asteittain tasaantuu. Unirytmiä voi korjata vain pienin askelin, koska se sisäisen kellon toiminta ei kovin nopeasti muutu. Semmoinen hyvä nyrkkisääntö on, että noin tunti viikossa on sopiva tahti. Ja tarvittaessa lääkäri voi määrätä unirytmin häiriöiden hoitoon myös melatoniinia. No sitten näitä kaikkia muita unettomuuden alalajeja niin hoidetaan sitten kognitiivisen käyttäytymisterapian keinoin. Uniassosiaatiohäiriössä se heräilyä ylläpitävä ei-toivottu assosiaatio pyritään korvaamaan jollakin toisella, jollakin semmoisella, jonka kanssa lapsi pärjää itse ilman vanhemman apua. Nukkumaan asettumisen häiriön hoidossa myöskin kognitiivisen terapian keinot ovat hyödyllisiä. Siinä huomio kiinnitetään erityisesti iltaruutin rakentamiseen, sen ajoittamiseen sopivasti, ja sitten tietysti pyritään myös tukemaan vanhempia siinä, miten tämmöinen levoton lapsi saadaan rauhoitettua iltaunilla. Ja unettomuudessa isoilla lapsilla sitten käytetään aika paljon näitä unenhuollon keinoja ja sitten ihan samantapaisia kognitiivisen terapian keinoja kuin aikuisilla. Ja pienenkin lasten univaikeuksien hoito on
kuitenkin aina kannattavaa. Silloinkin, kun ei voida puhua varsinaisesta unihäiriöstä, niin usein siihen unen huoltoon ja nukkumiseen huomion kiinnittäminen auttaa. Tällöin lapsen se unirytmin kehitys tapahtuu ikään kuin parhaassa mahdollisessa tahdissa ja silloin myöskin se lapsen päiväaikainen vointi on mahdollisimman hyvä. Kiitos paljon. Kiitoksia Julia tosi paljon mielenkiintoisesta esityksestä. Mulle tuli tuossa itselle mieleen, jos saan aloittaa, niin jotenkin lohdullinen tieto, että näitä unihäiriöitä tai ongelmia niin pienin askelin voi hoitaa ja monesti ne on niitä pieniä unitekoja, mitä lapsen kanssa voi tehdä. Eikö näin ole? Joo, kyllä. Se on juuri näin, että usein sieltä löytyy takaa lapsen univaikeuksien takaa erilaisia asioita, joita korjaamalla niin kuin tilanne paranee. Et lapsen unirytmi ja tavallaan nämä nukkumiseen liittyvät tavat ja tottumukset on itse asiassa aika joustavia ja niihin voidaan aika helposti ja joskus ihan nopeastikin vaikuttaa, mutta sitten se tarvitsee aina suhteuttaa siihen, että mikä on se lapsen ikä ja kehitysvaihe, eli mikä on niin kuin mahdollista missäkin ikäryhmässä. Niin sillä tavalla me päästään ikään kuin eteenpäin oikeastaan kaikkien lasten. Joo. Hei, meillä olisi mahdollisuus tässä johonkin kysymykseen. Mä voisin tuolta Tarjalta kysyä, että onko sinne tullut chattikenttään kysymystä tai jotain kommenttia. Kiitos Julia. Täällä haluttiin vielä varmistaa, sä taisit tuossa jo vähän sanoakin, kun sulla oli niitä punaisia ja sinisiä oireita, että eikö nämä sovikin myös aikuisiin, esimerkiksi työuupumuksen ja tämän tyyppisten kautta? Joo, itse asiassa koko tämä ajattelu siitä, että ihmisen tapa reagoida univajeelle on yksilöllinen, niin se tulee aikuistutkimuksen puolelta. Näin se on, että jokainen meistä reagoi univelkaan niin kuin omalla tavalla. Ja sitten mä ajattelen, että on tärkeää niin kuin lasten kohdalla, että lapset oppii niin kuin itsekin huomaamaan, että mitkä on niitä univajeen ja väsymyksen merkkejä. Että he osaa sitten niin kuin isompana tunnistaa ongelmatilanteita ja sitten järjestää sitä lepoa silloin, kun sitä tarvitaan. Ja tämähän on hankalaa lapsen kohdalla, jos me ajatellaan, että niin kuin lapsella vielä se syy-seuraussuhteiden hahmottaminen on aika lailla vielä kesken, että on niin kuin vaikea ehkä muistaa, että jos ilmenee päivällä jotakin ongelmia, että se voi liittyä siihen, mitä edellisenä yönä on tapahtunut tai mihin aikaan on illalla malttanut käydä nukkumaan. Et sen takia siinä tarvitaan niin kuin aikuista yhdessä lapsen kanssa pohtimaan, että mikä merkitys tällä unella on sitten sen päiväaikaisen jaksamisen kannalta. Varsinkin just tämä tämmöinen levottomuus, ärtyneisyys, vaikeus keskittyä, niin voi olla hyvin vaikea tunnistaa, että se liittyy siihen univelkaan. Joskus se on myös vanhemmille vaikea huomata ja tunnistaa. Että helpommin sitten muistetaan se, että nukkumattomuus aiheuttaa väsyneisyyttä. Mutta sitten jos se väsyneisyys puuttuu, niin sitten se onkin hankalampi tilanne. Hyvä. Kiitoksia Julia tosi paljon ja me voidaan antaa pienet aplodit tästä saman tien tässä kohtaa. Jos te siellä mietitte, että mitä te kysyisitte Julialta tuossa tilaisuuden lopussa, niin voitte edelleen tuonne chattikenttään laittaa kysymyksiä, niin me huomioidaan ne. Meillä oli jotain aikaisempia kysymyksiä, mitä oli jo aikaisemmissa webinaareissa tullut, mutta aika hyvin Julia vastasit kyllä kaikkiin jo tässä kohtaa ja varmaan päästään tuossa myöhemmin eteenpäin. Voidaan ottaa seuraava kysymys, siellä tulikin itse asiassa jo joku kysymys, mutta voitaisiin ottaa siellä lopussa se sitten yhteisesti. Kävisikö näin, niin päästään seuraavaan puheenvuoroon. Mä täältä kaappaan nyt esityksen ja nyt pitäisi taas näkyä teille sinne. Eli seuraavaksi me saadaankin kuulla nuoren unesta ja nyt me saadaan nuorisolääketieteen dosentin, tutkimusjohtaja Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue Silja Kosolan kertomaan nuoren unesta. Ole hyvä Silja ja lava on sinun.
lämmin kiitos kutsusta. Avataan tuolta vielä toi esitys ja tuohon. Hetkinen, nyt se ei mennyt vielä siihen pikkuhetki. Saadaan se tuohon esitystilaan vielä. Niin. Noin. Eli sen verran muokkasin esitystä, että ei jäisi tuommoista isoa aukkoa alle kouluikäisiin ja nuorisoon, niin puhutaan nyt vähän niistä ihan alakoululaisistakin, mutta oma osaaminen pääasiassa painottuu sitten sinne nuoruusikään. Käydään vähän läpi sitä, että minkä verran nyt sitten tässä ikäryhmässä unta tarvitaan ja mihin sitä unta tarvitaan. Ja sitten on vielä multakin joitain vinkkejä siihen unen tukemiseen ja milloin ehkä sitten kannattaa ottaa lääkäri mukaan kuvioon. Pahoittelen käheä ääntä, tässä on ollut pientä flunssaa nyt itsellä. Julian esityksessä oli hyvät kaavakuvat niistä alle kouluikäisten unen tarpeesta ja tässä on nyt vähän ronskimalla kädellä kiteytetty sitten tätä koululaisten ja nuorten unen tarvetta. Se yksilöllinen vaihtelu on todella suurta ja sen takia myöskin tämmöinen niin kuin karkeimmat ikäryhmät on tässä mielestäni ihan perusteltuja. Huomionarvoista se, että osa alakoululaisista todellakin tarvitsee vielä puolet vuorokaudesta unta, jotta he voi niin hyvin kuin he ikinä voi ja voivat myöskin oppia ja niin edelleen. Ja nuorista hyvin voidaan sanoa, lähestulkoon kaikki tarvitsee unta vähintään 8 tuntia yössä. Se on hyvin pieni prosentti ihmisiä, jotka pärjää sitä vähemmällä unella. Ja siinä kohtaa, jos joku nuori näin väittää, niin on kyllä hyvin tärkeää kuulostella, että toimiiko oikeasti koko arki, kaikki eri ulottuvuudet kunnolla sillä niin vähäisellä unella. No sitten tähän amerikkalaisen CDC:n eli keskusviranomaisen suositukseen on otettu esiin myös tämä suositeltava aikaväli, jolla tämä yöuni pitäisi nukkua. Ja se on hirmuisen tärkeää myöskin juuri kun ajatellaan tätä säännöllistä vuorokausirytmiä ja miten siinä omassa arjessa elämässä parhaiten tulisi toimia. Hetken päästä puhutaan vähän siitä nuorten taipumuksesta valvoa iltaisin pidempään ja nukkua aamuisin myöhempään, mutta se ei ole ihan ongelmatonta ja sen takia tämmöinen karkea haarukka on hyvä yleissääntö elämässä. No nyt se dramaattinen uutinen sitten on, että itse asiassa lähes puolet suomalaisista nuorista nukkuu tällä hetkellä liian vähän. Kouluterveyskyselyssä on kysytty jo useamman vuosikymmenen ajan, moneltako menet illalla nukkumaan ja moneltako heräät aamulla. Ja siitä on laskettu sitten tämä, kuinka paljon sitä yöunta tosiasiassa tulee. Kun mä aloitin koululääkärinä vuonna 2009 Helsingissä, niin nämä luvut oli vielä vähän toisella mallilla ja tämä liian vähän nukkuvien osuus on kasvanut tasasta tahtia. Missään nimessä meillä ei ole 40% yläkoululaisista, jotka pärjäisivät alle 8 tunnin unilla. Ja kun kohta puhutaan siitä, mihin kaikkeen tämä uni vaikuttaa, niin todennäköisesti teillekin tulee hyvin ilmeiseksi se, että tämä on yksi sellainen tekijä, josta meidän on hyvin tärkeää lähteä liikkeelle tämän unen puutteen korjaamisesta. Ja sen takia kansallinen aivoterveysohjelma tällä kansallisella aivopesulla on niin oikealla asialla. No hieman ehkä yllättäen. Ensimmäinen asia, johon koululaiset ja nuoriso tarvitsee unta, niin liittyy itse asiassa ihan fyysiseen kasvuun. Kasvuhormoni erittyy lähinnä yöaikaan, kun ihminen nukkuu. Ja kun huomioidaan, että tässä nuoruusiässä tapahtuu se kasvupyrähdys, niin ei ole ihan vähäpätöinen asia tämäkään.
Yksittäinen huonosti nukuttu yö ei toki vaikuta ihmisen lopulliseen pituuteen millään tavalla, mutta jos kärsii ihan semmoisesta pitkäaikaisesta, kroonisesta univajeesta, niin silläpä voikin olla jo merkitystä. Lisäksi unta tarvitaan siihen, että meidän aineenvaihdunta toimii terveellisellä tavalla. Kaikenikäisillä ihmisillä, jos nukkuu jatkuvasti liian vähän, niin se altistaa esimerkiksi kakkostyypin diabetekselle, koska meidän sokeriaineenvaihdunta menee siitä sekaisin. Väsynyt ihminen myöskin tulee tehneeksi epäterveellisempiä valintoja kaupassa ja niin edelleen, kuin jos hän on hyvin nukkunut ja koko vuorokausrytmi on säännöllinen. Vastustuskyky on myöskin tämmöinen fyysisen terveyden ilmentymä, eli jos nukkuu kovin vähän, on alttiimpi myöskin erilaisille tarttuville taudeille. Mutta sitten on vielä tämä koko iso paketti sitä mielenterveyttä, aivoterveyttä, hyvinvointia, johon se uni myöskin vaikuttaa. Julia tuossa jo puhukin tästä keskittymiskyvystä. Ja tämä on yksi asia, mitä itse mietin, että kun Suomessa nyt ADHD-diagnoosien määrä on noussut valtavasti ja myöskin monet vielä useammat perheet ihmettelee, että onko heidän lapsellaan tämmöinen keskittymiskyvyn häiriö, niin mietinpähän vaan, että kuinka paljon siitä poistuisi, jos ihmiset arvostaisi unta niin paljon kuin sitä pitäisi arvostaa ja panostaisi siihen. Tutkitusti uni vaikuttaa myös oppimiseen. Ja tässä ne erot itse asiassa näkyy hyvinkin jo tämmöisissä lyhyissäkin asetelmissa. Jos tuommoiset lukiolaiset jaetaan kahteen ryhmään, jossa toiset niin sanotusti grindaa, eli pänttää sitä jotain koetta varten oikein myöhään yöllä, ja toiset taas, tämä niin kuin tutkimusryhmä, niin heille annetaan tiukat ohjeet siitä, että mihin aikaan pitää laittaa kirjat kiinni ja koneet kiinni ja mennä nukkumaan. Mitä hyvin nukkuneiden ryhmä tai pidempään nukkuneiden ryhmä pärjää siinä seuraavan päivän kokeessa paremmin kuin ne, jotka on sinnitelleet hereillä. Uni vaikuttaa hyvin nopeasti myös ihmisen mielialaan. Ja tämän varmaan tietää jokainen aikuinen itsekin, että jos on muutaman yön valvonut putkeen, niin maailma alkaa näyttää harmaalta. Kaikenlaiset haasteet alkaa näyttää yhä suuremmilta, kärpäset niin sanotusti härkäsiltä. Luovuus ei kuki useinkaan silloin, kun on ihan väsyksissä. Ja myöskin niille nuorille, jotka harrastaa tavoitteellista liikuntaa tai urheilua, niin uni on ihan älyttömän tärkeää sille, että palautuu ja pystyy sitten siihen parhaaseen suoritukseensa. No sitten jos me ajatellaan näitä hyvää unta tukevia asioita, niin lähdetään liikkeelle vähän tällaisesta dramaattisesta. Kuinka monessa perheessä Suomessa on tilanne, jossa nuoret vähän niin kuin mielikuvallisesti piipahtaa joka viikonloppu Thaimaassa. Ja sitten taas tulee maanantaiksi tänne Suomeen ja yrittää selvitä täällä koulussa. No jos me näin tätä ajatellaan, niin lienee ilmeistä, että eihän tämmöinen jatkuva aikaerorasitus tee ihmiselle hyvää millään noista osa-alueista, mitä äsken tuossa esittelin. Ja siitä huolimatta tämä on hyvin monelle nuorelle sitä arkielämää, jossa he elää. Arkena vanhemmat yrittää ehkä vielä kannustaa menemään nukkumaan ajoissa, jos koulupäivä alkaa 8 aamulla. On huomioitava aamupesut ja koulumatkaan käytettävä aika. Ja sitten nuoriso päätyykin tinkimään viimeistään siitä aamupalasta, että sille ei nyt kerta kaikkiaan ole aikaa. Mutta sitten kun tulee viikonloppu, niin valvotaan suoratoistopalveluiden tai pelimaailman tai muuten vaan kavereiden kanssa ja hyvinkin pitkälle aamuyöhön. Ja se on nuorelle ihmiselle itse asiassa helppoa, paljon helpompaa kuin meille aikuisille, koska heillä tosiaan sitä unipainetta
kertyy arjessa vähemmän kuin meille aikuisille. Tälle voi ajatella, että on myöskin evoluutiossa ihan vissi syy, koska jotta meidän ihmislauma on pysynyt savannilla tai jossain vuoristossa hengissä, niin on tarvittu niitä nuoria sotureita, jotka jaksaa valvoa yöllä, vartioida sitä omaa porukkaa. Ja jos kuuluu joku risahdus puskasta, niin he on saman tien valppaana toimimaan, koska se voi olla sapelihammastiikeri. Mutta tässä meidän nykyyhteiskunnassa tästä niin kuin kyvystä valvoa pitkään, niin on nuorille lähinnä haittaa. Koska sitten se johtaa tähän ilmiöön, että jos he menee nukkumaan 2 yöllä, niin he voi herätä vaikka puolilta päivin. Ja se on siis kropan kannalta ihan sama kuin olisi käynyt Thaimaassa joka viikonloppu. Vähän humoristisemmin ehkä voidaan ajatella myöskin, että pitäisi oppia hyppäämään sen unijunan kyytiin. Alakoululaisia tämä voi konkreettisestikin naurattaa, mutta kyllä itse asiassa myös teini-ikäiset on tykännyt tästä vertauksesta, kun se on niin konkreettista. Unijuna tulee sinne asemalle noin 1,5 tunnin välein. Tähän liittyy se niin sanottu sirkadiaaninen rytmi, eli meidän univalverytmi, joka aikuisillakin noudattaa keskimäärin tätä noin 1,5 tunnin sykliä. Jos siellä asemalla on valmiina silloin, kun se väsymyksen aalto tai tämä unijuna tulee, niin siihen on helpompi huomata, että no niin, nyt onkin aika nukkua. Ja nukahtaminen on huomattavasti helpompaa kuin jos yrittää sitten vielä tämän jutun tästä valvoa, että mä ihan kohta sitten näiden parin videon jälkeen mä laitan puhelimen pois ja rupean nukkumaan, niin eipä se uni sitten olekaan, koska se juna on juuri sillä hetkellä tämän pyöreän radan toisella puolella. Tämä on asia, johon me ihmiset ei valitettavasti voida paljonkaan vaikuttaa. Sen junan aikataulu on ulkoa säädelty, vähän niin kuin VR:nkin, ei yksittäinen matkustaja voi sille paljon tehdä. Ja sen takia tähän on ikään kuin vaan antauduttava tähän unijunan rytmiin. Ja sen takia ihan samalla lailla kuin pienemmilläkin lapsilla, niin vielä myös nuorisolla tarvitaan siihen semmoista aika ajoin lempeätä tukea vanhemmilta. Osalle tämä sujuu helpommin, mutta osalla itsesäätely kehittyy hyvin myöhään, eikä todellakaan mitenkään yhdessä yössä. Pieniä vihjeitä siitä, että nyt muuten olisi aika laittaa puhelinta pois ja nyt muuten olisi hyvä aika mennä pesulle. Niin sitä kautta ne nuoretkin huomaa, että ai niin, se juna on kohta tulossa. Meillä on vahvat perinteet kyllä olemassa Suomessakin tälle niin kuin kivoille, myönteisille iltarutiineille. Jos ajatellaan vaikka pikkukakkosta ja siellä nalleluppakorvaa ja nukkumattia, niin he on olleet tällaisia hyviä vihjeitä siihen, että tästä alkaa tämä nukkumaan menon valmistelu. Iltapala varmistaa, että yöllä ei tule nälkä. Iltapesut tukee monella tavalla terveyttä. Meidän suuhygienia on siinä myös olennaisessa osassa. Mutta sitten mä pysähdyn hetkeksi vielä tähän iltasatuun, koska se on jotain, mikä mä toivon, että niin kuin meidän perinteistä ei päästetä siitä irti. Iltasatu hetkenä, jolloin lapsi saa olla siinä huoltajan lähellä fyysisesti ja yhteisen tarinan äärellä, niin että jos hänelle siitä herää joku kysymys suoraan siitä sadusta tai sadun kautta jostain päivän tapahtumista, takaa sen, että kaikki nämä tällaiset psykologisetkin tarpeet tulee täytettyä ennen kuin pitäisi mennä nukkumaan. Tämä iltasatuhetki tarkoittaa myös nuoruusiässä tyypillisesti sellaista aikaa, jolloin tulee se äiti hei. On voitu
Ehkä jo päivällisaikaan kysellä, että no mitä kouluun kuuluu ja kaikki on ihan ok ja ENT. Mutta sitten illalla, kun pitäisi rauhoittua, niin ne päivän kysymykset nouseekin mieleen. Iltasatuja voi sen takia lukea lapsille myös sen jälkeen, kun he osaa jo lukea itse. Ja tämän ison vuorovaikutuksen takia se ei ole yhtään se ja sama, että laittaako vaan jonkun äänikirjan tulemaan vai onko se aikuinen siinä aidosti saatavilla. Niin tylsältä kuin se kuulostaakin, niin tämä säännöllisyys on hyvän unen A ja O. Jos sitä vastaan yrittää rimpuilla, niin osassa perheistä hommat järjestyy, mutta ottaa niin kuin tietoisen riskin, että silloin hommat ei ehkä meekään kivasti. Nuorten osalta nyt päivän polttava kysymys on se, että niitä älylaitteita ei olisi siellä omassa makuuhuoneessa. Nuoret on kyllä tosi taitavia tätä vastaan panemaan, ehdottamaan just, että no kun se toimii herätyskellona ja no kun mä kuuntelen viimeiseksi musiikkia ja niin edelleen. Mutta niin kauan kun se puhelin on portti ihan kaikkeen maailman nettiin, hyvin ärsykkeellisesti koukuttavaksi suunniteltuihin somekanaviin, ja niin kauan kun muut nuoret edelleen lähettelee toisilleen viestejä ihan älyttömiin kellonaikoihin, niin kannattaa mieluummin hankkia sinne vaan se vanhan ajan herätyskello. Ja mieluummin sitten vaikka kuunnella radiosta se musiikki. Just tänä aamuna kuulin omalta lukiolaistyttäreltä, että äiti, onko tämä niinku joku fleksaamisen aihe, kun nämä hänen luokkakaverit on siellä Snapissa laitellut viestejä vielä 1 jälkeen yöllä, vaikka heillä alkoi tänään 8 koulu. Ja sanoin hänelle vaan, että no ei ole #aivoterveys. Puhelinta ei toki kannata viimeiseksi illalla lähteä jotenkin väkivaltaisesti riistämään kädestä ja herättää siitä isoa riitaa ja tunnekuohua, jolloin varmistaa, että sitä nukkumista ei tule. Että aikuistenkin säännöllisyys on tässä tärkeää. Se johdonmukainen toiminta, eikä niin, että yhtäkkiä keksii, että ai niin, hei nyt toi pois. Vaan siitä on rauhallisessa tilanteessa tärkeää sopia nämä säännöt ja sitten vaan illalla ajoissa muistuttaa niistä sovituista jutuista. Meidän perheessä on toiminut tosi hyvin perheen yhteinen latauspiste, niin että silloin me aikuiset itse toimitaan myös esimerkkinä, eikä oteta niitä puhelimia petikavereiksi. No jos sitten tosiaan kouluikäisellä tai nuorella on univaikeuksia, niin joskus voi tulla mieleen, että tähän tarvitaan nyt ulkopuolistakin apua. Vaikka sanoisin, että suurimmalla osalla kyse on nimenomaan tämän säännöllisen vuorokausrytmin ylläpitämisestä. Jos sitten tämmöistä asiaa käydään läpi lääkärin vastaanotolla, niin siinä lähdetään liikkeelle ihan siitä koko elämäntilanteesta. Näin me opetetaan kaikille nuorisolääkäreille, että jos on ihmisellä vaikeuksia keskittyä, niin ei me tehdä suoraan pelkästään ADHD-tutkimuksia. Jos on ihmisellä vaikeuksia unen kanssa, niin ei me suoraan niin kuin lähdetä pelkkää sitä unta kartoittamaan, vaan ihan se koko kokonaisuus. Onko kotona jotain huolia, murheita, jotka vaikuttaa uneen? Onko koulussa kiusaamista tai kavereiden kanssa hankaluuksia? Mikä on se stressin määrä? Mihin aikaan vuorokaudesta on urheiluharrastukset? Vaikeuttaako ne sitä nukahtamista ja säännöllistä elämää? Mikä on mieliala? Koska tämähän toimii 2 suuntaan. Jos ihminen on kovasti ahdistunut tai masentunut, niin hänen unensa saattaa siitä kärsiä. Ja toisaalta sitten, jos on pitkään ollut univajetta, niin se voi puolestaan lisätä ahdistus- ja masennusoireita. Eli tätä ihan koko kokonaisuutta kartoitetaan läpi. No sitten voi tulla tilanteita, joissa kaikki muu näyttää olevan kunnossa, mutta se vuorokausrytmi ei vaan niin kuin omin voimin korjaudu. Tyypillisesti juuri näin kouluvuoden alkaessa. Kesällä on eletty ihan eri rytmissä ja nyt pitäisi sitten saada jotenkin se
kouluaikaan palautus käyntiin. Parhaimmillaan se tapahtuu juuri niin kuin tuossa Juliakin kertoi, että viimeistään viikko ennen kun koulu alkaa, niin aloitetaan pienissä palasissa sen rytmin siirtäminen. Mutta jos sitten tarvitaan lääkkeellistä tukea, niin näin yleislääketieteen erikoislääkärin ja koululääkärin näkökulmasta ainoa aine, joka voi tulla kyseeseen, on melatoniini. Mutta se ei ole mikään varsinainen nukahtamislääke tai unilääke, eikä siinä mielessä mikään tämmöinen ihmeaine, että simsalabim, kun otat melatoniinia, niin sitten nukahdat, vaan sehän on ihan elimistön oma tuottama aine, ja sitä myös saa sitten samaa tavaraa purkista. Mutta kun se ei ole mikään ihmeaine, niin se vaatii sitä tiettyä säännönmukaisuutta ja kurinalaisuutta myöskin, että siitä saadaan paras teho irti. Melatoniiniannos pitäisi ottaa viimeistään 2 tuntia ennen nukahtamista ja viimeistään kello 10 illalla. Silloin siitä voi saada avun. Ja yleensä sitä käytetään tämmöisenä noin viikon, vähän reilun kuurina, ja sen jälkeen kyse on taas siitä ikään kuin ylläpidosta siinä omassa arjessa. Minkään lääkkeen varaan ei pitkäaikaisesti pitäisi unta jättää. Poikkeuksena sitten, jos on joku vakavampi mielenterveyshäiriö, niin silloin voidaan ajatella, mutta se on sitten taas jo psykiatrien alaa. Koska omatkin lapset muistuttaa minua säännöllisesti, että kertaus on opintojen äiti, niin muistutan teitä, että tällä hetkellä valtaosa suomalaisista nuorista nukkuu liian vähän, ja tähän meidän pitäisi tehdä kunnon ryhtiliike, koska se uni on tarpeen ihan kokonaisen kaikelle, mitä siinä nuoruusiässä on käynnissä. Mä veikkaan, että me saataisiin myöskin nuorten ahdistuneisuutta vähenemään, kun he nukkuisivat enemmän. Ja jotta uni olisi hyvää, niin siihen tarvitaan näitä rutiineja ja arjen tukea myös aikuisilta. Kiitos. Kiitos Silja erinomaisesta esityksestä. Sydämiä tuolla tulee. Tuolla itse asiassa tuli aika paljon kysymyksiäkin ja Tarja on varmaan niitä seurannut. Jotenkin mun on pakko heti sanoa tuosta sadusta. Mulla oli myös hyviä muistoja lapsuudesta sadusta. Se auttoi semmoista turvaa ja rauhoittumista siihen iltaan. Ja se oli jotenkin semmoinen merkityksellinen, mitä edelleen muistelen. Ja muistan sanoa omille vanhemmillekin. Mutta Tarja, onko siellä jotain muita kysymyksiä? Tuli montakin. Mä voisin aloittaa täältä niin kuin järjestyksessä. Tämä on varmaan kysymys sekä Siljalle että myös Julialle, että ovatko lasten univaikeudet ilmiönä yleistyneet viime aikoina vai onko esiintyvyys pysynyt samana? No kyllä kouluikäisillä ja nuorilla näitäkin oireita he raportoi enemmän kuin ennen. Meillä on niin monta yhteiskunnallista muutosta tapahtunut tässä, jotka vaikeuttaa tätä tilannetta. Että jos ajattelee niin kuin TV-kanavien määrää, suoratoistopalveluiden määrää, että sitä viihdettä on saatavilla ympäri vuorokauden, ei ole tavallaan semmoista signaalia niin kuin vanha yrityskuva, joka kertoo, että nyt täältä telkkarista lähetys loppu. Toisaalta myöskin niillä nuorilla, jotka harrastaa aktiivisesti jotain urheilulajia, niin itse asiassa arki on todella staattista. Istutaan niin paljon paikallaan, että just sitä, mistä Julia puhui, sellaista niin kuin tervettä liikettä ja touhua, niin on päivässä sen verran vähän, että sitä niin kuin fyysistä väsymystä ei samalla lailla tule. Että tässä on monta asiaa, joilla tähän voisi vaikuttaa. Ennätetäänkö Markku vielä toinen? Otetaan toinen vielä ja sitten jätetään loput sinne loppuun. Joo, eli täällä kysytään, että kun alakoululaisen koulu alkaa 8.15, niin pitäisikö nukkumaan mennä jo kello 18? Ja kun harrastuksetkin voi loppua vasta kello 19, niin mikä sun mielipiteesi tällaiseen tilanteeseen, Silja? No aika vähän on varmaan lapsia, jotka nyt ihan 6 tarvitsisi mennä nukkumaan, mutta aika aikaisin kyllä. Et siinähän se just on, jos
jos on tämmöinen paljon unta tarvitseva alakoululainen, niin silloin ne illat itse asiassa on tosi lyhyitä. Et suurin osa varmaankin, niin kuin siinä Juliankin kaaviossa oli, jossa näkyi ne keskihajonnat myöskin, niin suurin osa alakoululaisista varmaan pärjää aika kivasti jollain 10 tunnin, vähän reilun 10 tunnin unilla. Ja silloin se tarkoittaa, että sitten 8 pitäisi olla oikeasti jo päätyynyssä ja untenmailla. Kiitoksia. Täältä tuli yksi vielä, mä nostan täältä yksi tämmöinen kommentti oikeastaan, mihin sä itse asiassa viittasitkin Silja hyvin. Huvia ja humppaa viikonloppuisin myös aikuisilla, mitä isot edellä, sitä pienet perässä. Meillä on opittu tämmöinen 5+2 viikkorytmi ja me ollaan ilmeisesti kaikki vähän niin koko ajan pienessä aikaero-ongelmissa, vai mitä Silja tähän haluaisit vielä sanoa? Joo, näin se vähän näyttää olevan, että meillä on nyt Hesarissakin käyty hyvää keskustelua siitä, että mitä aikuisuus itse asiassa on ja onko se jotain kuolettavan tylsää ja pitääkö aikuisten olla kaikkeen valmiita, mutta sitten toisaalta siinä keskustelussahan vähän kuultaa läpi semmoinen, että kukaan ei oikeastaan halua olla aikuinen, vaan halutaan elää sellaista ikuista nuoruutta, jossa ei oteta sitten vastuuta oikein mistään. Ja kyllä se nyt vaan tosiasia on niin, että vaikka viikonloput on tarkoitettu siihen palautumiseen ja jonkun muiden asioiden tekemiseen kuin töihin, niin tarviiko sen tarkoittaa sitä, että sitten tingitään siitä unesta? Vai voisiko se viikonlopun huvitus kuitenkin tapahtua johonkin sellaiseen kellonaikaan, että ehditään nukkua? Kyllä. Kiitos Silja tässä vaiheessa tosi paljon. Jätetään, tuolla oli vielä kysymyksiä, jätetään ne tuonne loppuun, niin pääset vielä vastailemaan, mutta kiitos Silja hyvästä esityksestä Juliallekin tämän alkuvaiheen. Sen verran ihan tässä vielä kaikille osallistujille tiedoksi, että niin kuin Silja tuossa jo viittasikin, niin tämä lasten ja nuorten univebinaari on osa kansallisen aivoterveysohjelman uniteemavuotta. Meillä on tämä koko teemavuosi tässä menossa parhaillaan ja meillä on myös eri ikäryhmille webinaareja. Tuossa ihan lopuksi mä mainitsen muutamista, mikä varmasti teitäkin kiinnostaa. Mutta tässä kohtaa niin pidetään pieni aivotauko ja mä ehdottaisin, että ei karata kauhean pitkälle, niin palataan tuossa 20 yli 12 niin tänne takaisin linjoille. Jatketaan siinä kohdassa ja tämä aivotauko on siinä mielessä meille tärkeä nyt, että me rakennetaan myös tälle meidän hyvää yöunta. Eli pitkin päivää kannattaa niitä jonkunnäköisiä taukoja pitää Teamsien välissä. Ja nyt saatte esimerkiksi mennä vaikka ulos tai mikä on sulle se mieluinen aivotauko, niin voit hetken kuunnella vaikka musiikkia tai ottaa 5 minuutin pikatorkut. Eli 20 yli 12 niin jatketaan.
No niin, hei, tervetuloa takaisin aivotauolta. Ennen kuin lähdetään liikkeelle tässä, niin haastasin teitä jokaista kirjoittamaan tuonne keskustelualueelle ihan lyhyesti, että miten vietit aivotaukosi. Voit sinne laittaa ja lähdetään tästä samalla eteenpäin. Mutta seuraavaksi niin meillä on ilo ja kunnia. Me ollaan saatu Sydänliitosta neuvokas perheasiantuntijat Taina Sainio ja Anne Kuusisto paikalle. Ja teillä on mielenkiintoista materiaalia, teillä on paljon tehty tämän unen eteen myös tukimateriaalia, erilaista asiaa. Te kohta kerrotte varmasti siitä lisää, mutta olkaa hyvä, Taina ja Anne, saatte viedä tätä eteenpäin nyt seuraavan hetken. Hei, paljon kiitoksia Markku ja ilo olla täällä. Tosi mielenkiintoisessa webinaarissa mukana. Kiitos myös edellisille puhujille, ihan mielettömän ihania puheenvuoroja ollaan saatu kuulla jo tänään tähän mennessä. Mä oon siis tosiaan Taina Sainio. Mä oon varhaiskasvatuksen asiantuntija nimikkeellä ja tehnyt paljon töitä siis varhaiskasvatuksen arjessa ja nyt sitten Suomen Sydänliiton neuvokasperheohjelmassa töissä. Ja mä oon Kuusiston Anne samasta paikasta. Mullakin on taustaa tuolla varhaiskasvatuksessa ja perusopetuksessa ja ollut jo pitkään sitten Sydänliiton neuvokkaassa perheessä. Ja kiva olla mukana täällä. Tosi hyviä puheenvuoroja oli kyllä äsken. Ja se aina kiinnostaa, että miksi Sydänliitosta, niin sanotaan näin lyhyesti, että neuvokasperhe on tosiaan pysyvä osa Sydänliiton toimintaa, on ollut jo 15-16 vuotta olemassa ja Sydänliitto on paitsi potilasjärjestö, niin iso tämmöinen kansanterveysjärjestö, niin sen takia on aikoinaan jo lähdetty sitten näihin lapsiperheiden elintapoihin syventymään ja paljon tähän sitten meillä on tietoa ja materiaalia. Erityisesti tänään saatu puheenvuoroja sieltä vauvan unesta ihan siinä niin kuin varhaiskasvatusikäisen uneen, alle kouluikäisen uneen ja kouluikäistäkin vähän sivuttiin ja oltiin sitten siellä nuorisossa tuossa lopussa, mutta neuvokkaan sisällöt on nimenomaan sinne 0-12-vuotiaille lapsille ja lapsiperheille, että meillä on verkkopalvelu niin perheille kuin sitten ammattilaisille. Ja tänään nyt sitten vähän myös siitä kerrotaan teille. Me ollaan aktiivisia somessa. Heti pitää aina muistaa sanoa, että käykää seuraamassa meitä. Erityisesti Instagram on kova, @neuvokasperhe. Ja sitten heti tähän kärkeen vielä laitettiin teille, että meillä on näitä uutiskirjeitä. Me tiedetään, että nytkin tänään linjoilla on aika paljon lapsiperheitä kohtaavia ammattilaisia. Ne meillä on jokaiselle ammattiryhmälle vähän omaa kohdennettua uutisointia näistä elintapa-asioista, perheiden kohtaamisesta, mutta myös perheille suoraan vinkkejä sinne kotiin kaikista näistä elintapoihin liittyvistä teemoista, myös unesta. Kyllä. Mä laitan tuohon chattiin tuon linkin vielä, mistä löytää noin meidän uutiskirjeet. Ja siellä on tosiaan syyskuussa tulossa taas aika kivaa sisältöä ruutuajasta ja siitä, että miten sitä perheissä voi harjoitella sitä rajaamista. Ja sitten on tulossa ruokailosta ja myös sit rauhoittumisen taidoista kaikissa noissa meidän uutiskirjeissä. Että kannattaa tilata, eikä me ei lähetellä mitään turhaa. Aina pysyy ajan hermoilla ja meillä kanssa aika paljon webinaareja itse asiassa tuossa viime keväänä. Meillä taisi ollakin näistä unesta paljon sisältöjä, että semmoisetkin webinaaritallenteet voi käydä sieltä meidänkin sivuilta kurkkaamassa, jos ne kiinnostaa. Kyllä. Hyvä, mutta lähdetään tästä sitten tähän ihan yhdellä tämmöisellä dialla ensin tähän alkuun vähän tästä neuvokasperheen sisällön niin kuin keskeisestä asiasta, että me ajatellaan sillä lailla, että tämä hyvän huomaaminen on semmoinen supervoima, mitä me toivotaan kaikille sinne arkeen, ja sitä saisi olla meidän kaikkien elämässä ehkä vähän enemmän. Ja tuossa on nuo silmälasit muistuttamassa siitä, että laitetaan tällaiset hyvän näkemisen silmälasit päähämme, että ollaan me sitten ammattilaisena kohtaamassa perheitä tai sitten ihan vanhempana siellä omassa perheessä, niin yritetään nähdä sitä hyvää siinä toiminnassa, eli perheenjäsenten kaikissa toiminnassa. Ja
koitetaan sanottaa sitä myös ääneen. Että se, että me sanotaan niitä asioita toisillemme, takaa sitä, että me tullaan paremmin siihen vuorovaikutukseen ja me luotetaan siihen, että myös hyvät asiat huomataan, mitä mä yritän tehdä. Ja se usein lastenkin kanssa on se paras keino saada lapset yhteistyöhön, kun heitä kiittää ja kannustaa siitä, mitä he tekevät hyvin tai jos he yrittää jotakin, niin se, että vanhempana siitä sanoo heille kiitosta, niin se saa lapsen yrittää vielä uudestaankin ja tekee asioita vielä sitten sen toivotun suuntaisesti. Ja sitten taas ammattilaisen näkökulmasta, niin me halutaan puhua paljon siitä, että tähän vanhemmuuteen nykyhetkessä liittyy tosi paljon odotuksia ja sellaista suorittamistakin, miten mä olen hyvä vanhempi ja miten pitäisi tehdä tämän nukkumisenkin kanssa. Ja paljon on ohjeita nettitulvillaan, niin sen jotenkin semmoisen vanhemmuuden vahvistaminen ja sen, että hyvin sä vedät ja hyvin sä yrität. Että tosi hienoa, kun sä pidät sylissä ja halaat lastasi. Eli siinäkin vahvistetaan sitä vanhemman tunnetta siitä, että hän tekee asioita hyvin. Niin silloin me aina vahvistetaan pystyvyyttä ja sitä uskoa, että mä selviän myös niistä vaikeimmista hetkistä. Se on just näin niin kuin Anne kuvaa, että vaikka tiedon antamisellekin on paikkansa ja tiedon antaminen on tosi tärkeää, niin kuitenkin usein on kyse hyvin paljon myös voimavaroista siinä hetkessä ja tunteista. Että kyllä tämä koko perheen elämäntilanne ja kokonaisuus niin kuitenkin vaikuttaa hyvin paljon myös siihen lapsen uneen. Että sitä ei voi aina sieltä myöskään ihan vaan irrottaa erilleen, vaan myös se perheen kokonaistilanteen tarkastelu kannattaa. Just tälleen voimavaralähtöisesti ja ratkaisukeskeisesti lähtee miettimään, että mitkä ne on sitten ne tekijät, jotka siellä taustalla saattaa vaikuttaa. Vähän niin kuin Siljakin tuossa kuvastossa, että miten lääkäri lähtee pohtimaan sitä nuoren unta. Niin kyllä lapsen unessakin monta kertaa kannattaa miettiä myös vähän laajemmalti sitä kokonaistilannetta, mitkä kaikki asiat meillä siihen vaikuttaa. Ja sitten mua on ainakin tosi paljon itseäni vanhempana aina lohduttanut se, ja mikä tähän uneen musta liittyy myös hyvin keskeisesti on, että ne on vaiheita. Et se on hyvin, hyvin lohduttavaa ja se on myös tärkeä tieto vanhemmalle, että on paljon kehitykseen liittyviä vaiheita, jotka on myöskin ohimeneviä ja niistä opitaan ja mennään eteenpäin. Kyllä. Joo, varsinkin ensimmäisen lapsen kohdalla, niin se on tosi usein tärkeää kuulla se, että kyllä se helpottaa. Kyllä. Ja just toi, mitä Anne aikaisemmin kuvasi tästä, että kuinka paljon tässä ajassa on vanhemmuudelle niitä sellaisia erilaisia suosituksia, ohjeita ja infoa, niin se kyllä johtaa vähän semmoiseen suorittamisen kulttuuriin myös siinä vanhemmuudessa, että välillä on myös ihan hyvä osata vähän hölläillä ja tukea sitä hölläilyä myöskin, joka sitten saattaakin viedä asioita tosi paljon eteenpäin. Kyllä. Hyvä. Ja tässä on sitten vielä lyhyesti nämä neuvokasperheen tematiikat, jotka löytyy meidän tosiaan sieltä verkkopalvelusta neuvokasperhe.fi. Ja näistä tosiaan paljon tietoa ja semmoista tukea vanhemmille, että miten syömiseen liittyviä asioita ja vaiheita, minkäkin ikäisten lasten kanssa voi yrittää helpottaa. Ja näistä muista teemoista samalla tavalla. Ja me puhutaan näistä aina sillä terveyteen liittyvinä taitoina, joita voi harjoitella niin kuin jokaisessa iässä. Ja samalla tavalla tämä uni ja tämä rauhoittumisen taito on myös semmoinen, mitä voidaan harjoitella. Et kaikille se ei ole helppoa, niin kuin tuossa tulikin edellä, niin se, että illalla saa laskettua kierroksia ja rauhoituttua. Ja tosiaan tämä nykymaailma, kun tämä virittää meitä vielä entisestään, niin lapset tarvitsevat siihenkin usein apua ja niitä yhteisiä rutiineja, mitä rakennetaan. Ja tämän lisäksi sitten meillä on tosiaan tämän perhesivuston lisäksi siellä myös ammattilaisten sivusto, että molemmista löytyy tosi hyvää sisältöä ja sieltä kaikkeen pääsee käsiksi, mikään ei ole minkään salasanojen takana. Ja nyt ensimmäiseksi haluttiin tässä nyt teille vielä ihan jättää tämmöinen muistijälki,
näistä meidän sivuista. Eli tässä mä oon nyt noukkinut tähän nimenomaan tuolta meidän ylävalikosta uneen, siellä lukee liikkuminen ja lepo, niin sieltä löytyy sitten myöskin uneen liittyvää sisältöä. Ja tässä näette, että perheille löytyy paljon erilaista tukea, vinkkejä parempiin uniin, koko perheen nukkumiseen. Hyvin vahvasti näkökulmaa myöskin just siinä haasteessa, että kun se lapsen huono uni, varsinkin siinä ihan pikkulapsi vauvavaiheessa, voi paljon haastaa sitä vanhemman omaa jaksamista. Sitten me tiedetään, että nämä tämmöiset rauhoittumisen taidot, juuri mitä Juliakin alkupuheenvuorossaan toi esiin, että opetellaan tunnistaa siitä omasta kehosta niitä semmoisia tuntemuksia, että miltä musta nyt tuntuu ja koska mä tarttisin niitä hetkiä, että mun tarttisikin vähän levätä, niin jo hyvin varhain pientenkin lasten kanssa voidaan semmoisia asioita jo harjoitella. Tämä oli se unisivu. Ja sitten tässä nostettiin yksi ihan tämmöinen konkreettinen artikkeli, mitä meiltä sieltä esimerkiksi löytyy. Kyllä, tähän on listattu. Tästä on tullut tosi paljon vanhemmilta tykkäyksiä ja täällä on niin kuin erilaisia vinkkejä. Osa on varmasti tuttujakin, mutta tavallaan kun näissä ei ole sitä yhtä oikeata tapaa, että jokaiselle lapselle tai jokaiselle perheelle sopii tämä asia, vaan enemmänkin on koitettu tarjoilla näitä, että kokeile. Jos se on hankalaa sen taaperon tai leikki-ikäisen rauhoittuminen, niin kokeile näitä. Ja ne on lyhyesti tuolla selitetty, että miten esimerkiksi sitten semmoinen pallolla tehtävä iltahieronta voi olla, tai mitä se on käsillä, voi tehdä sen saman asian, että ei vaadi mitään kovin ihmeellistä. Ja esimerkiksi toi varpaat käyvät nukkumaan perustuu just siihen semmoiseen vanhemman tuttuihin turvallisiin sanoihin, joita vanhempi toistaa illasta toiseen ja käy sen lapsen kehon sillä tavalla omilla käsillään läpi, niin se on usein lapselle tosi semmoinen rauhoittava, kun saa sen kehotuntemuksen siihen samalla. Ja me ehkä kaikki muistetaan näitä vanhoja tämmöisiä iltarukouksia, mitä meille on, ainakin minulle on hoettu lapsena, niin ne sanathan jää mieleen. Että tavallaan on hienoa, jos lapsena on oppinut sitten semmoisia sanoja, joita voi omassa mielessään toistaa sitten itsekin myöhemmin. Eli tavallaan oppii niitä itsensä rauhoittamisen sanoja sinne sisäiseen puheeseen. Eli niillä sanoilla, niin kuin tuossa saduista jo puhuttiinkin, niin on tosi iso merkitys. Mutta tätä artikkelia kyllä suosittelen perheille. Sieltä voi löytää semmoisia, mitä vielä ei ole kokeillut. Ja ehkä toi herkät lapset vielä nostetaan tuolta. Tästäkin paljon ollaan, nykyään jo puhutaan mediassa, että on myös tämmöisiä erityisherkkyyttä ja herkkyyttä voi olla lapsilla myös eri aikoina näkyvissä enemmän, kun on jotain muutoksia perheessä ja muuta, niin on myös kerätty vähän niitä vinkkejä, miten tämmöisen lapsen kanssa voisi se unen tulo helpottua, millaisia asioita kannattaa huomioida. Konkreettiset toimintavinkit, jotain mitä mä voisin kokeilla. Siinä vaiheessa, jos ollaan jo vähän väsyneitä ja koko perheen uni on jo vähän heittänyt häränpyllyä, niin ne usein on semmoisia, joihin on helpompi tarttua ja lähteä jotain kokeilemaan ja toteuttamaan. Niin nämä on luotu sellaiseen tarpeeseen. Kyllä mä ajattelen, että nämä tämmöiset yhteiset hetket myöskin, jota tässä artikkelissa kuvataan, niin luo sitä semmoista psykologista turvallisuutta tai sitä, mitä tarvitaan just, mitä Silja omassa puheenvuorossaan toi myös kanssa esille, että siinä nekin tarpeet sitten viimeiseksi siinä illan aikana, yön ennen kuin käydään nukkumaan, niin saadaan tyynytettyä ja varmasti näissä hetkissä paljon niitä keskusteluja sitten niistä päivän jälkeen mielen päälle jääneistä asioista syntyy. Mutta hei, siirryttäisikö sitten yöunista kohti päiväunia vähän tälleen erikoisessa järjestyksessä. Me ollaan tosiaan Annen kanssa molemmat toimittu pitkään varhaiskasvatuksessa ja siellä kyllä yksi aina vuodesta toiseen puhututtava asia ovat lasten päiväunet.
samaan aikaan tiedetään, että ihan yhtä lailla ne on puhututtava asia perheissä. Vanhemmat ihmettelee niitä päiväunikäytäntöjä ja miettii sitä, että miksi päiväkodissa nukutaan päiväunia, tarvitseeko siellä nyt nukkua. Ja sitten vielä tämä yksi tärkeä asia tässä on se lapsen mielipide. Ja mehän tiedetään, että yksi vähiten pidetyistä asioista varhaiskasvatuksessa on päiväunet. Eli tämä on semmoinen asia, mistä me ollaan kanssa Annen kanssa koulutettu paljon ja haluttiin sen takia nostaa myös tätä teemaa tähän esitykseen. Kyllä, ja se on just näin, että tämä on asia, mikä saattaa siellä kodeissa herättää sitä, että lapsi ei halua mennä päiväkotiin, kun ne päiväunet on niin inhottava hetki tai jopa se pelottava, että pitää niin kauan maata siellä sängyssä. Ja toisaalta me tiedetään sitten kuitenkin se, että se lapsi sitä lepoa tarvitsee. Ja kovasti kannustetaankin tähän, että silloin pitää käydä sitä yhteistä keskustelua sen perheen kanssa ja sen lapsen yksilöllisten tarpeiden, niin kuin kuulla niitä ja miettiä, että mikä olisi sitten se ratkaisu, miten tätä, että ei tule niitä pelkoja siitä, että pitää siellä makoilla pitkä aika, mutta sitten kuitenkin, että se päiväkodin rytmi ja ne asiat siellä saadaan toimimaan ja se, että sitten semmoinen tietynlainen lepohetki siitä aika virikkeisestä päivästä niin taataan kaikille. Ja nykyään onneksi näitä erilaisia järjestelyitä näissä varhaiskasvatusyksiköissä jo onkin paljon ja voidaan tehdä erilaisia järjestelyitä, että on ne huoneet, missä nukutaan vaikka 2 ryhmän lapsista, ne jotka aina nukahtaa ja sitten toisessa on tämmöiset, jotka vaan lepäävät. Ja sitten me aika paljon Tainan kanssa ollaan suositeltu myös näitä tämmöisiä aktiivisen lepäämisen keinoja, että voidaan sinne sänkyyn antaa lapselle lehtiä tai just nukkea puettavaksi, jotain sellaista hiljasta tekemistä, että hän jaksaa sen ajan siellä paremmin olla. Että tällaisia erilaisia keinoja kyllä on ja juuri, että jos se keskustelu saadaan käyntiin, niin se on hirveän tärkeää ja lisää sitä luottamusta myös vanhemmille ja sitä, että saadaan ne illat siellä kotona sitten myös sujumaan paremmin. Ja tämä on kyllä semmoinen vaikea kohta monessa perheessä myöskin, että sit jos käy niin, että lapsi nukkuu kovin pitkät päiväunet, niin se tosiaan häiritsee myös sitä illan nukahtamista ja sitä kokonaisunirhytmin kehittymistä. Toisaalta sitten taas varhaiskasvatuksen henkilöstö usein kokee, että lapsi on aivan umpiväsynyt, miksi se pitää herättää jo 15 minuutin jälkeen. Tosi paljon tykkäsin Julian esityksestä siitä, että lähdetään miettimään 15-30 minuuttia kerrallaan, että mikä olisi semmoinen optimaalinen aika sille päiväunelle. Että tämmöisiä asioita on hyvä pohtia, jos varhaiskasvatuksessa työskentelette tai on sen ikäisiä lapsia tai muutkin te, jotka toimitte lapsiperheiden parissa, niin tämä voi olla semmoinen asia, joka usein tulee esiin. Siihen me ollaan kehitetty tämmöinen työkalu siihen yhteiseen keskusteluun perheen huoltajien ja sitten ammattilaisten välillä, jolla voidaan vähän haarukoida sitä lapsen tilannetta, voidaan vähän näitä uniasioita selkiyttää ja tämä voi helpottaa myös puheeksi ottamista, jos siinä on vähän vaikeutta sitten jo ja vähän ehkä jo semmoista vastakkainasettelua siinä tilanteessa, niin tämän työkalun avulla on helpompi sitten lähteä hahmottamaan ja miettimään niitä tekijöitä, jotka kaikki vaikuttaa siihen lapsen uneen ja jaksamiseen sen päivän aikana. Mielellään otetaan teiltä kommentteja myöskin sinne chattikenttään, että millaisia ajatuksia tämä herättää ja olisiko tämä käyttökelpoinen ja hyvä työkalu teille. Juuri näin. Sitten meiltä löytyy näitä työkaluja aika paljon niin kuin lastenkin kanssa tämän unen ja levon käsittelyyn. Eli on tämmöinen unitehtäväsivu, joka löytyy sieltä tulostettavana ja kaikkia näitä meidän materiaaleja saa tulostaa ja kopioida käyttöön ihan niin kuin haluaa. Ja löytyy myös englanniksi ja ruotsiksi sitten nämä molemmat sivut. Ja tuossa unitehtäväsivussa on juuri tuommoisia kivoja kysymyksiä, että mukavin paikka nukkua on minun mielestäni ja mitä meillä tehdään ennen nukkumaan menoa kotona. Ja sitten myös se, että mihin me ollaan sovittu, että ne
puhelimet ja ruudut jäävät yöajaksi. Ja itse muistan monessa ryhmässä tätä tehneeni niin, että on lähetetty kotiin tämä ja sitten perhe on yhdessä täyttänyt ja sitten ne on laitettu myös esille. Että tavallaan huomataan, toisetkin vanhemmat lukee toisten tekstejä ja näin, että millaisia käytäntöjä on toisella samanikäisten perheissä. Ja saadaan sitä vähän sitä yhteistä keskustelua ja myös ehkä niitä keinoja, että miten noilla toimitaan ja mikä on toiminut paremmin. Ja sitten toi unipuu on kiva tehtävä myöskin lapselle sillä tavalla, niin kuin sitä voi väritellä. Ja tämä sama kuva löytyy myös julisteena meiltä värillisenä. Eli että mikä on niin kuin helpompaa, kun nukkuu riittävästi. Ja sitten toisaalta tuolla juurissa se, että mikä sitä unta vaikeuttaa, niin tuotu näitä asioita sitten tähän tällainen niin kuin lapselle vähän helpommin sisäistettävään muotoon. Nopeasti vielä vilautetaan teille sitten tämä meidän supersankarin harjoittelupolkukin, jossa nyt voisi olla sitten joillakin lapsille tämä toimii siis tosi hyvin. Tiedätte, tämmöinen perinteinen tarrapolku, jossa voidaan sitten harjoitella jotain taitoa. Ja sehän voi olla sitten just siinä tahtoiässä se taito, että maltan pysyä siellä omassa sängyssäni, niin se voi olla vaikka sitten sellainen taito, jota nyt tähän uneen liittyen voitaisiin harjoitella. Mutta mennään vähän eteenpäin, koska meillä alkaa varmaan aika loppua. Ja tämä toinen tärkeä teema, mitä me halutaan nostaa, on rauhoittumistaidot. Eli kyllä sitä vuorokausrytmiä just myös tukee se, että opetellaan niitä rauhoittumistaitoja siellä pitkin päivää niissä tilanteissa, kun se vireystila lähtee sitten tosi korkealle ja sitä pitää lähteä vähän tyynnyttelemään, ettei se jää sitten pitemmin päiväksi ja nouse vaan koko ajan ylöspäin ilman, että me saadaan sitä laskettua välillä alaspäin. Liittyy myös niihin oman kehon tuntemusten tunnistamiseen. Ja siihen meillä löytyy tosi paljon sisältöä. Esimerkiksi tämä rentoutus lapselle on supersuosittu ja helppo toteuttaa niin siellä kotona kuin sitten vaikka siellä varhaiskasvatuksen erilaisissa tilanteissa. Tämä nyt menee selkeästi tämmöiseen tilanteeseen, että täällä on unikaveri, eli joku oma pehmolelu siinä vatsan päällä, niissä masuaalloilla siinä uinumassa ja auttamassa siihen nukahtamiseen. Tämä on ehkä lepohetkelle aivan oivallinen, mutta kyllä meillä löytyy sitten sinne päiväkotipäivän erilaisiin tilanteisiinkin tai kotipäivän erilaisiin tilanteisiinkin, kun alkaa olla niin kuin tosi virittäytynyttä jo se tunnelma, niin tämmöisiä pieniä rauhoittumisen hetkiä. Ja niistä meillä löytyy muun muassa tämmöinen materiaali, jonka avulla nyt sitten ihan tuolla QR-koodilla kännykän kameralla, kun laittaa tuohon QR-koodiin, niin pääsee suoraan tämmöisen äänitteen äärelle. Ja tämmöinenkin voi olla semmoinen toistuva rutiini. Me tiedetään, että lapset tykkää näistä tosi paljon ja lapset tykkää just sit rutiiniomaisesta, että kun me toistetaan tämä sama yhdessä illalla, kuunnellaan joku näistä äänitteistä, niin sen myötä on turvallista ja rauhallista niin lähteä sitten sinne unille. Kyllä. Ja nopeasti sanon tästä Nallen rauhoittumistaidoista. Tämä on erittäin suosittu sarja. Ollaan tehty se Ylen Pikkukakkosen kanssa yhteistyössä ja siellä on semmoisia lyhyitä podcasteja, joita ne on Yle Areenassa ja sitten meidän sivuilla myöskin. Niin sieltä löytyy tosiaan noin monta jaksoa ja nämä on tosi tykätty ja tosiaan lapset haluaa kuunnella niitä uudelleen ja uudelleen. Ja siellä Nalle harjoittelee tosiaan sitä rauhoittumista erilaisilla tavoilla. Niitä suosittelen kovasti. Ja päiväkotipäivään tai miksei sinne kotipäiväänkin esimerkiksi, niin ihan tosiaan niin kuin Taina tuossa äsken sanoi, semmoiset lyhyet rauhoittumisen hetket. Ja niin kuin Markku äsken sanoi, että me tarvitaan niitä aivotaukoja kaikki, niin semmoiset, kun huomaa, että lapset on ylivirittyneitä tai nyt menee aika kovaa, niin ihan jo se pelkät hengittämiset välillä, että hei, tehdäänpä muutama lepakkohengitys yhdessä ja nostetaankin käsiä ylös, kun hengitetään sisään ja sitten rauhallisesti ulos. 3 lepakkohengitystä esimerkiksi jossain tilanteessa, niin laskee kuumasti kierroksia.
Ja se, että kun näitä toistetaan, niin lapset alkaa näistä itsekin huomata sen hyödyn ja haluaa tehdä niitä sitten itsekin. Muistutetaanpa vielä, että kyllä meillä löytyy sitten meille aikuisillekin sieltä näitä rauhoittumisen hetkiä ja mindfulness-harjoituksia. Ihan vaan vinkkinä. Ja Markun pää jo tuli tonne, niin vielä sanon tästä ruuduista unen haastajina, että kyllä siihenkin meitä löytyy jo tämmöinen meidän perheen ruutusopimuspohja. Että ottakaa ihmeessä käyttöön, jos tuntuu, että tämä on se asia, joka siellä perheessä erityisesti haastaa. Siellä on toinen tyhjä pohja, tuossa on meillä tämmöinen mallipohja näytillä, että mitä siinä voisi esimerkiksi olla. Mutta perheillä kaikilla on omat ratkaisunsa, että muutoksia ei voida lähteä tekemään muuten kuin perhettä kuunnellen ja kunnioittaen. Kiitos. Kyllä. Kiitos. Hei, taas on aplodien paikka. Nyt tuli kyllä niin paljon konkreettista. Täällä itse asiassa chatissakin tuli, että lapsen unen tähti kuulosti tosi konkreettiselta työkalulta päiväkodin keskusteluun. Iso kiitos täältä ja myös täällä teidän näitä Nalle-videoita niin suositellaan, eli ne rauhoittamisäänitteet todettu käytännössä erittäin toimiviksi. Eli täältä tuli ihan todistajiakin paikalla, että näin on tapahtunut, eli tosi hienoa. Haluatteko tässä kohtaa kysyä Tainalta tai Annelta jotain? Voidaan kohta ottaa muutkin meidän asiantuntijat päät näkyviin, niin mennään tähän keskustelutuokioon vielä hetkeksi aikaa. Niin onko joku vielä kysymys tuonne chattiin, minkä haluatte Annelle tai Tainalle laittaa tähän heti alkuun vielä heidän esityksensä päätteeksi? Mä luulen, että tässä te voitte osallistua Taina kanssa tähän keskusteluun. Siellä on jotain kysymyksiä varmaan tuohon myös Siljalle ja Juliallekin, että jos ja Tarjakin voisi aukaista siellä. Tarja Keltto on kansallisessa aivoterveysohjelman koordinaattorina, jos saadaan hänenkin kuvansa siellä esiin, niin tulee tämä tiimi, millä ollaan tätä tänään teille kaikille tuotettu tätä, ja erityisesti iso kiitos teille osallistujia tässä vaiheessa, mutta hei, löytyykö ruutuaikasopimuksia perheille myös ruotsiksi? Tämmöinen tuli Annelle ja Tainalle nyt heti kysymys tähän teidän ilmeisesti materiaaleihin. Apua nyt en muistakaan, mutta minäpä tarkistan, käyn tuolta verkosta heti katsomassa, niin jaan tuohon, jos vaan löydän sen. Joo. Tässä voidaan samalla, niin kun etsit siinä, niin Tarja, onko siellä lisää kysymyksiä Siljalle tai Julialle nyt kohdistettu, ja kaikki voidaan vastata sitten, ja voi edelleen laittaa tuonne chattikenttäänkin vielä kysymyksiä. Kyllä todellakin on. Täällä on ehkä, menen tässä järjestyksessä, se on mulle jotenkin niin kuin helpompi, etten scrollaide edes takaisin. Eli mitä jos unirutiiniin kuuluu kuunnella ja katsella videoita ja nukahtaa siihen? Miten päästä siitä pois? Kuka haluaa ottaa ensimmäiseksi? Silja, sieltä ole hyvä. Joo, tiedän, että kyllähän senkin ääreen joskus saattaa nukahtaa, mutta eihän se ihan optimaalista ole. Siinä helposti käy niin, että sitten jos havahtuu yöllä, niin tavallaan ei osaakaan nukahtaa uudelleen. Semmoisella lempeällä tavalla pitäisi lähteä harjoittelemaan uudelleen niitä itsensä rauhoittamistaitoja. Ja tässä tuli nyt mun mielestä aivan ihania ehdotuksia täällä Sydänliitolla näistä. Samalla lailla kun se mindfulness toimii aikuiselle, niin voi toimia myös nuorelle. Että se on hirmuisen tehokasta, kun laittaa kädet siihen vatsan päälle ja tuntee, kuinka se hengitys kulkee sisään ja ulos. Et keskittyy oikeasti vaan siihen tunteeseen ja hiljalleen siinä ikään kuin myös rauhoittaa sitä omaa hengitystä. Niin keskittyykin vaan siihen. Mutta niin kuin kaikista erilaisista tottumuksista, mitä on tullut, niin niistä ikään kuin irtiopettelu niin totta kai vaatii aikaa ja toistoja. Et siinä tarvitaan myös sitä semmoista armollista asennetta. Ja sitten, Julialla on. Joo, mä voisin jatkaa vielä tähän Siljan erinomaiseen vastaukseen, että toi iltarutiini asia on niin kuin haastava niin kuin pienten
lasten kohdalla, kun joskus ovat niin kuin oppineet tosiaan mitä erikoisempia iltarutiineja. Tosiaan ruutu voi olla siinä mielessä hankala, että se niin kuin stimuloi meidän aistijärjestelmää niin kuin liian monella tavalla. Ja aika usein siihen videon katseluun liittyy sitten kuitenkin, että se uni on jotenkin laadullisesti heikompaa tai että siellä on nukahtamisvaikeutta. Että ehkä vähemmän tulee mieleen sellaisia lapsia, toki nyt puhun kliinisestä näkökulmasta, jolla se ruutu on niin kuin hyvä tapa nukahtaa. Mutta yksi semmoinen hyvä tapa korvata niitä ei-toivottuja unitottumuksia on niin kuin siirtää niiden ajankohtaa siinä iltarutiinissa. Et jos ajattelee, että se iltarutiini on niin kuin sarja tämmöisiä pieniä tapahtumia ja tekemisiä, joiden ikään kuin päätteeksi käydään nukkumaan. Ja nyt tässä ongelmatapauksessa se ruudun katselu on se viimeinen elementti juuri nukkumaan menoa, niin sitten voi aloittaa sillä, että se siirretään niin kuin pari pykälää kauemmas siitä nukkumaan menosta ja varataan sitten sen jälkeen vielä aikaa ilman ruutua, jotta se nukahtamistilanteesta saadaan ikään kuin pois ne liialliset aistijärsykkeet. Semmoinen voi olla yksi tapa harjoitella semmoista uutta asiaa, joka alkuun tuntuu epämiellyttävältä. Mutta sittenhän siitä ennen pitkää tulee se uusi normaali ja vähän ajan päästä ei muistakaan, että aiemmin se oli toisin. Sitten täällä kysytään, ekaluokkalainen tyttö meillä, joka kouluaamuna herätetään kello 7. Herääminen todella vaikeaa ja nukkumaan laitetaan illalla 21.15, mutta vielä 10 aikaa saattaa huikkia meitä vanhempia luokse ja sanoa, ettei uni tule. On laitettu myös aiemmin nukkumaan, mutta uni harvoin tulee ennen 10. Ja viikonloppuisin on pyritty heräämään 7.30, ettei rytmi keikahda, mutta myös se surettaa, ettei koskaan oikein saa nukuttua. Että onko tähän vinkkejä, mitä voisi kokeilla? Joo, mä voin vaikka omasta puolestani aloittaa ja vastata, että tämä on varmaan aika tavallinen pulma, mikä voi sitten syntyä lapsilla oikeastaan missä iässä tahansa. Ja sen ehkä juuri perimmäinen syy on se, että miksi se on niin yleistä lapsilla on se vähenevä unen tarve. Eli tavallaan usein perhe löytää jonkun toimivan unirytmin jossain kohtaa lapsuusikää, mutta sitten kun se unen tarve hiljalleen vähenee, niin sitten ne vanhat tavallaan nukkumaanmenoajat ja arkirytmit ei enää toimikaan. Ja voi käydä niin, että lapsi ei ole sitten ikään kuin tarpeeksi väsynyt iltaisin silloin, kun yritetään mennä nukkumaan. Ja sitten jos se vireystila nukkumaanmenotilanteessa on liian korkea, niin silloinhan se nukahtaminen ei onnistu. Ja sitten kun tulee sitä valvomista ja lapsi saattaa tietenkin huolestua siitä, että hän ei saa unen päästä kiinni tai häntä saattaa pelottaa, jos hän on yksin siellä omassa sängyssä. Tai sitten voi olla tietenkin, että kerta kaikkiaan ei maltakaan käydä nukkumaan, rupeaa tekemään jotain muuta, niin kuin leikkimään ja isot tietenkin sitten houkutus vetää sinne ruudulle ja muuta. Niin sitten tulee tämmöinen vyyhti asioita, jotka lähtee siirtämään sitä meidän sisäisen kellon rytmiä vähän myöhempään. Ja muodostuu tämä tämmöinen viivästynyt unirytmi, jossa se oma melatoniininkin tuotanto käynnistyy tavallaan liian myöhään. Ja sitten ollaan vähän semmoisessa jetlag-tyyppisessä tilanteessa, mistä Siljakin tuossa puhuit, että ei ehkä ihan Taimaaseen saakka, mutta vähän kumminkin samantyyppisessä tilanteessa. Ja silloin käy näin, että vaikka kuinka sitä nukkumaan mennä yrittäisi aikaistaa, niin siltikin se lapsi saa unen päästä kiinni vasta 10, joskus vieläkin myöhempään 11 aikaan. Ja sen selvittämisessä auttaisi nyt semmoinen unipäiväkirjan pito, jossa varmintaisi sitä, että mihinkä kellonaikaan lapsi yleensä nukahtaa. Ja sitten myöhennettäisiin tilapäisesti sitä nukkumaan menoa niin, että käytäisiin sänkyyn vähän ennen sitä tavanomasta nukahtamisaikaa, mitä kutsutaan niin kuin uni-ikkunaksi. Eli se on just se hetki, jolloin se melatoniini parhaiten helpottaa nukahtamista ja se unijuna tulee asemalle ja sen kyytiin on helppo hypätä.
Ja sitten lähdetään niin kuin valon ja vuorovaikutuksen keinoilla hiljalleen niin kuin aikaistamaan sitä rytmiä, se vartti kerrallaan, ehkä 3 päivän välein, ehkä vaan viikon välein, niin että kuitenkin koko ajan tarkkaillaan sitä, että se nukahtaminen onnistuu aika hyvin. Ja tällä tavalla yleensä päästään hyvään lopputulokseen, mutta muutaman viikon se varmasti vaatii aikaa ja pienin askelin. Kiitos. Sitten täällä on vielä kysymys siitä, että jos vanhempi haluaisi olla siinä iltasadun lukuhetkessä, mutta jos omat niin kuin oppimis- ja muut vaikeudet häiritsee sitä lukemista, niin mitä sitä voisi niin kuin siinä tehdä? Ihan tämmöinen vinkki 5 siihen. Joo, ilman muuta se tunnistin tuon kysymyksen vähän sitäkin kautta, että itse tykkään niin kuin paneutua ja uppoutua siihen tarinaan. Ja sitten kun lapset joskus silloin pienempänä keskeytti, niin oli vähän se, että ei kun nyt niin kuin kuunnelkaa, nyt tässä on jännittävä juttu meneillään. Ja ilman muuta sitten, jos on vanhemmalle itselleenkin se lukeminen hankalaa, niin se voi olla taas toisenlainen tilanne. Mutta siis ehkä se läheisyys ja vuorovaikutus on siinä se kaikkein tärkein juttu. Ja jos taas sitä ajatellaan niin kuin sen unen kannalta, mutta sitten jos ajatellaan niitä niin kuin lapsen lukivalmiuksien kehittämistä, mitä tässä samalla ikään kuin saadaan kaupan päälle, niin voihan sitä ajatella sellaistakin ratkaisua, että näitä on edelleen olemassa myös sellaisia kirjoja, missä on niin kuin se fyysinen kirja plus äänikirja samassa, jolloin niin kuin pystyy myöskin sen aikuinen olemaan siinä läsnä ja laittamaan sitten sen äänikirjan pauselle silloin, kun se lapsen kysymys tulee. Luovia keinoja ilman muuta, mutta ehkä lähtisin liikkeelle siitä, että jos se nyt päivän teeman mukaisesti ollaan niin kuin nyt siinä unessa kiinni, niin silloin ajattelisin, että se kaikkein tärkein on se, että ollaan siinä yhdessä. Että jos se sitten tulee äänikirja, jota kuunnellaan yhdessä, niin se on tärkeämpää vielä kuin se vaan, ettei niin kuin ihan pelkästään siksi lähetä johonkin videotyyppiseen tai jätetä lasta yksin sen kirjan kanssa tai muuta, vaan niin kuin panostetaan siihen yhdessä olemiseen. Kiitos Silja tästä vastauksesta. Meillä olisi Tarja vielä yhdelle kysymykselle ja sitten mulla on muutama loppudia tuossa, älkää karatko vielä. Mä haluaisin täältä aikaisemmistakin ihan lyhyitä asioita ottaa. Eli meillä on sellaistakin kysytty, että kuinka yleistä koulupudokkailla on määrällisesti ja laadullisesti riittämätön uni. Lieneekö tätä tutkittu? No, koulupudokkaista en ole kuullut, että olisi tutkimusta tehty, mutta just keväällä julkaistiin semmoinen kouluterveyskyselyaineistoon perustuva tutkimus, jossa oli se ihan selkeä yhteys myös sillä, että jos nukkuu liian vähän tai vielä niin päin, että mitä vähemmän nukkuu, niin sitä selkeämmin näkyy, että yläkoululaisilla on enemmän koulupoissaoloja. Ja tämä päti sekä niihin sairauspoissaoloihin että lintsaamiseen. Mietin niin kuin sairauspoissaoloja esimerkiksi näiden vastustuskyvyn ja toisaalta kiputuntemusten kannalta, mutta sitten myös just se lintsaaminen, että onko silloin perheessä sitten ehkä jo isompiakin huolia, jos ei nukuta ja ollaan luvatta pois koulusta. Mutta kyllä se tämmöinen tietynlainen indikaattori on se uni myös tässä mielessä. Kiitos. Julialla on kanssa joku ajatus. Joo, mä jatkaisin hyvin lyhyesti, että kliinisessä työssä kyllä sitten nähdään, että kun tullaan arvioon niin kuin ikään kuin sen takia, että ollaan
jääty pois koulusta, niin silloin löytyy usein tämmöisiä hyvin vaikeita vuorokausirytmin häiriöitä. Että voi olla nähty jopa ihan nurinkurisia unirytmejä, että kahdetaan vasta aamulla ja sitten myöhään iltapäivällä herätään. Että semmoistakin ääritapauksissa. Toki sitten varmasti lievemmissä tapauksissa usein on unihäiriöitä, lievempiä univelkaa, univajetta, jotka sitten altistaa sille, että on vaikea herätä ja lähteä kouluun. Mäkään en tiedä tutkimusta, että mikä se olisi vaikka prosenteissa. Kiitos. Nyt annetaan Markulle loppupuheenvuoro. Kiitos tosi paljon näistä. Olemme pahoillamme, että meillä aika alkaa loppumaan. Me pyritään näihin muihinkin kysymyksiin, mitä täällä, niin pistetään mieleen ja pyritään jossain foorumissa niihinkin vielä vastaamaan. Mutta tässä ihan lopuksi haluaisin vielä niin haastaa kaikkia. Niin Silja tuossa mainitsikin kansallinen aivopesun unen avulla. Haastaisin teitä kaikki unikampanjaa, eli tämä on haaste yksilöille, yhteisöille, ja mä lisäsin tuossa tauon aikana perheille, koska tämä on yhteinen asia ja me tänään puhutaan lasten ja nuorten unesta. Unikampanja, niin siellä on pieniä unitekoja ja voi tehdä tämmöisen unipistetestin. Me tiedetään, että tätä on itse asiassa lapsekin testannut ja on ollut aivan fiiliksissä, että se voi valita sieltä omankin 1 tai 2 unitekoa, mitä lähtee kokeilemaan. Siinä voi olla hyvä idea perheelle miettiä, että mitkä on ne meidän perheen uniteot. Tai jos olette jossain yhteisössä, myös työyhteisönä voitte lähteä mukaan tähän. Ja meillä on tätä unta tukemassa tässä uniteemavuonna, niin meillä on blogikirjoituksia unta tukemaan. Julialta on kohta ilmestymässä 1 blogi tähän lasten ja nuorten uneen liittyen, tai lapsiin ainakin liittyen. Sitten ikäryhmäkohtaiset univebinaarit tänään saatiin olla. Meillä on työikäisten univebinaari tulossa enemmänkin, että miten työnantaja voi rakentaa ja miettiä sitä unta jo, mitä päivän aikana rakentaa siellä työpäivän aikana. Se löytyy meillä kansallinen aivoterveysohjelma.fi-sivuilta. Ja meillä on muitakin tilaisuuksia. Voitte mennä sinne ajankohtaisiin uutisiin. Mutta nyt joudun valitettavasti mielenkiintoisen ja innostavan, ainakin itseäni innosti hirveästi nämä puheenvuorot ja teidän kysymykset, mitä laitoitte tänne asiantuntijoille. Kiitos tosi paljon osallistumisesta. Nukutaan hyvin ja meillä on mahdollisuus tehdä parempia uniaikoja tästä eteenpäin. Kiitos ja mukavaa syksyn jatkoa. Nukutaan hyvin. Kiitos.